Arvoisa yleisö, hyvät katsojat ja kuulijat, oikein hyvää iltapäivää kaikille ja lämpimästi tervetuloa seuraamaan Kenen Helsinki -kuntavaalipaneelia täältä historiallisesta Lapinlahdesta. Tervetuloa kuulemaan asiantuntijoiden, vaikuttajien ja kuntapäättäjien ajatuksia ja näkemyksiä ja itsekin keskustelemaan kaupunkisuunnittelusta, hyvinvointia tukevasta kaupunkitilasta, kansainvälisestä metropolikilpailusta ja kaupunkilaisten osallisuudesta. Kenelle Helsinkiä rakennetaan ja kenen ehdoilla, miten ja millaista Helsinkiä haluamme rakentaa. Siinä muutamia ydinkysymyksiä, joiden äärellä olemme seuraavien 1,5 tunnin ajan. Minun nimeni on Jussi-Pekka Rantanen ja minulla on ilo toimia tämän tilaisuuden juontajana ja keskustelun moderaattorina ja ilo olla teidän kanssanne täällä isojen, tärkeiden ja ajankohtaisten asioiden äärellä, ajankohtaisten monella tapaa. Kevään kuntavaalithan meillä on käsillä. Oikeastaan tästä päivästä lähtien meillä on tasan 2 kuukautta kuntavaaleihin, joten tämä päivä on eräänlainen startti siihen kuntavaalien kiihkeimpään kampanjakauteen. Toiseksi tämä tilaisuus on toivottavasti myös lähtölaukaus ainakin sinne kuntavaaleihin asti kestävälle kaupunkisuunnitteluun liittyvälle kansalaiskeskustelulle. Yksi keskeinen areena tuohon keskusteluun on verkkosivusto lapinlahti.info. Eli tämä päivä on osa tällaista isompaa verkossa elävää ja jatkuvaa keskustelua. Ja kolmanneksi tämä Lapinlahti-yhteisön järjestämä Kenen Helsinki -kuntavaalipaneeli on myös hyvin juhlava startti. Nimittäin Lapinlahti juhlii tänä vuonna 180-vuotisjuhlavuottaan. Lapinlahden sairaala valmistui vuonna 1841. Ja tämä tilaisuus on yksi osa tuota juhlavuoden ohjelmaa, itse asiassa aloittaa tämän juhlavuoden, joten oikein lämpimät onnittelut merkkivuottaa viettävälle Lapinlahdelle. Tämä paikka ja alue se on muodostunut yhdeksi kansalaiskeskustelun, kaupunkisuunnittelun, kansalaisaktivismin symboliksi, joten on varsin osuvaa, että keskustelemme tänään juuri näiden seinien sisällä. Tämä tilaisuus lähetetään suoratoistona YouTubessa, Facebookissa, eli jos teillä on ystäviä, tuttavia, kollegoita, joita tiedätte, että aihepiiri kiinnostaa, niin kannattaa vinkata striimin äärelle. Lisäksi tämä tilaisuus tallennetaan, ja tuo tallenne löytyy sitten tuolta verkkosivustolta lapinlahti.info, ja varmasti käytetään myös muissa Lapinlahden viestintäkanavissa. Muutama sana tämän keskustelun ja iltapäivän kulusta ja sisällöstä. Meillä on siis 3 isoa teemaa. Ensimmäisenä hyvinvointia tukeva kaupunkitila. Minkälaisessa kaupungissa on hyvä elää ja olla. Toiseksi kansainvälinen metropolikilpailu. Mitkä ovat Helsingin tärkeimpiä vetovoimatekijöitä ja mitkä tekevät pääkaupungista uniikin. Ja kolmantena osallisuus ja kaupunkidemokratia. Kenen ehdoilla kaupunkia kehitetään ja miten saamme kaikkien äänen kuuluviin. Ja jokaisen teeman alussa meillä on videoalustus, joka on etukäteen tehty asiantuntija-alustus, joka johdattelee tähän aihepiiriin, ja sen jälkeen pääsemme sitten keskustelemaan. Ja sokerina pohjalaivan viimeiseksi kosketamme myös tiiviisti tämän Lapinlahden tulevaisuutta. Ja panelistit meillä ovat täällä jo paikalla. On ilo toivottaa tervetulleeksi meidän erinomaiset keskustelijamme. Me olemme kaikin puolin tässä pyrkineet huomioimaan koronarajoitukset, ja täällä paikalla ovat Helsingin kaupunginvaltuuston 4 suurimman valtuustoryhmän edustajat. Ladies first. Vasemmistoliitosta meillä on ilo saada mukaan kaupunginvaltuutettu Mia Haglund, paljasjalkainen helsinkiläinen, asunut eri puolilla Helsinkiä, Lauttasaaresta Sörnäisiin, ja nyt ensimmäistä kautta Helsingin kaupunginvaltuustossa ja myös kaupunkiympäristölautakunnan jäsen. Ja kunta-asioiden ulkopuolella hän työskentelee sitten pohjoismaisen yhteistyön parissa Pohjoismaiden vihreän vasemmiston pääsihteerinä. Tervetuloa. Ja tervetuloa lämpimästi myös SDP:n valtuustoryhmän varapuheenjohtaja Pilvi Torsti, nyt toista kautta varsinaisena valtuutettuna. Kuten moni varmasti tietääkin, niin siviilissä niin sanotusti Pilvi toimii työministeri Timo Harakan valtiosihteerinä. Ja kokemusta löytyy valtiosihteerin toimesta ja myös kansanedustajan tehtävistä aiemminkin. Startup-yrittäjä, vuoden dosetti 2020 ja talvipyöräilijä. Tämä piti mainita, koska saattaa näkyä ja kuulla myös näissä vastauksissa ehkä.
Sitten herrat, tervetuloa Vihreiden kaupunginvaltuutettu Tuomas Rantanen, kulttuuritoimittaja, Voimalehden kustantaja, kulttuurimielipide- ja tiedelehtien liiton puheenjohtaja, tuttu kasvo monenlaisesta kansalaistoiminnasta, nyt viidettä kautta Helsingin kaupunginvaltuustossa ja myös kaupunkiympäristölautakunnan jäsen. Kuten on myös meidän neljäs keskustelijamme, ilo toivottaa tervetulleeksi kokoomuksesta Risto Rautava, kuntaelämässä mukana sieltä 90-luvun lopulta lähtien monenlaisissa luottamustehtävissä. Tällä hetkellä kaupunkiympäristölautakunnan varapuheenjohtajana ja siellä rakennettu ympäristö yleiset alueet jaoston puheenjohtajana. Takana upseerin ura ja sitten puolustusvoimien palveluksen jälkeen työelämään sitten asiantuntija yrittäjänä. Kohta pääsemme kuulemaan heidän ajatuksiaan kaupunkisuunnittelusta siitä, kenen Helsinkiä oikein tulevaisuudessa rakennetaan. Ja koska yhtenä meidän keskeisenä teemanamme on osallisuus, niin tietenkin myös teillä, hyvä yleisö, on mahdollisuus osallistua tähän keskusteluun, lähettää kysymyksiä, kommentteja, huomioita, vastaväitteitä. Kaikki ovat enemmän kuin tervetulleita. Näitä kysymyksiä voi laittaa Facebookin ja YouTuben kautta. Meillä on täällä ylimääräinen silmäpari niitä seuraamassa ja poimitaan jokaisen teeman loppupuolella ainakin yksi tai muutama myös yleisökysymys meidän panelistimme vastattavaksi. Twitterissä tilaisuuden tunniste on Kenen Helsinki, eli kun twiittaatte tähän tapahtumaan liittyen, niin kannattaa laittaa viesteihin mukaan tuo hashtag Kenen Helsinki. Ja nyt kaikki alkaa olla valmista. Vielä kerran oikein lämpimästi tervetuloa mukaan kaikki te siellä striimin äärellä sekä täällä Lapinlahdessa. On aika aloittaa. Ja sukelletaan ensimmäiseen teemaan. Sen avainsanoja ovat mielenterveys, hyvinvointi, lähiluonto, hyvinvointia tukeva kaupunkitila. Seuraavien parinkymmenen minuutin ajan me pohdimme vähän, että minkälaisessa kaupungissa on hyvä olla ja minkälainen kaupunkitila tukee mielenterveyttä. Tähän teemaan meitä johdattelee Mieli ry:n, Suomen mielenterveys ry:n liittohallituksen puheenjohtaja, kokoomuksen europarlamentaarikko Sirpa Pietikäinen. Asuin- ja elinympäristömme vaikuttavat meidän kaikkien hyvinvointiin, niin fyysiseen hyvinvointiin ja myös henkiseen hyvinvointiin. Millä mielellä me olemme? Voimmeko me virkistäytyä ja nauttia ympäristöstä? Miten helposti löydämme palveluita? Mikälaisia virikkeitä saamme ympäristöstä? Mitkä ovat meidän julkisia olohuoneitamme? Onko meillä mahdollisuuksia muodostaa luontaisia yhteisöjä ja auttaa toinen toisiamme? Hyvä asuin- ja elinympäristö on sellainen, joka luo yhteisöllisyyttä. Se muodostaa tiloja, aukioita ja kokoontumispaikkoja, jossa luonnollisten kohtaamisten kautta ihmiset voivat tutustua toisiinsa ja muodostaa haluamiaan kokonaisuuksia ja tätä kautta myöskin yhteisöllisyydessä apua ja tukea toisille. Se on myös kohtaamispaikka kansalaisjärjestöjen, kansalaisyhteiskunnan ja kansalaisten välillä. Hyvä viherympäristö tukee mielen virkeyttä, ihan fyysistä terveyttä, biodiversiteettia ja kyllä myöskin esimerkiksi kiinteistöjen arvoa. Hyvä kaupunki on paikka, joka on myös historiallisesti kerrostunut. Se kerää tarinoita kaupungin uusimmasta vaiheesta, uuden rakentamisen kautta, mutta se jättää myös erilaiset kerrokset ja niihin liittyvät historiat, rakennushistorian ja perinnön paikalleen. Tätä meillä Suomessa on ehkä tehty liiankin vähän ja toivon, että nyt tämä uusi kansalaiskeskustelu auttaa meidät heräämään niin puolustaessamme viherympäristöjä kuin tehdessämme työtä siihen, että jätämme arvokkaan ja rikkaan rakennusperinnön myös tuleville sukupolville ja käytämme sitä hyväksi yleisissä ja yhteisissä kohtaamisissa. Luomme hyvää kaupunkiympäristöä ja luomme hyvää mieltä ja hyvää elämää. Miten te sen tekisitte? Miten te sen tekisitte, jatkui Sirpa Pietikäisen lause. Näin hän siis kertoi, millainen hänen mielestään on hyvä kaupunkitila. Ja heitti pallon tosiaan lopussa meidän panelistelemme. Mitä te tekisitte, että...
Niin, sieltä se tuli se loppukin. Miten te sen tekisitte, että Helsingissä olisi nykyistä enemmän hyvää kaupunkiympäristöä, hyvää mieltä, hyvää elämää? Mia, mitä ihan konkreettisesti sinä tekisit? No mun mielestä tuossa Sirpan puheenvuorossa just tämä yhteisöllisyys teemana, niin se on kyllä kaikkien niin kuin kaupunkien kantokivi tai jotenkin sellainen peruskivi, jonka päälle se kaupunki rakentuu. Koska jos sitä tunnetta ei ole, niin sitten se kaupunki on kolkko. Ja sitten se on persoonaton. Mitä se tarkoittaa kaupunkisuunnittelun kannalta? No, se tarkoittaa mun mielestä sitä ehkä, ja Helsingin mittakaavassa, kun me, jotka olemme kaupunkiympäristölautakunnassa, niin meille isketään kaavan perään viikko viikon perään, mutta me nähdään sen niin kuin kaavan läpi se, että minkälainen se kaupungin osa on, minkälaiset ne ihmiset on ja mitkä heidän tarpeensa on, jotka asuu juuri siinä sen kaavan ja sen niin kuin kartan päällä, ja he tekevät sen yhdessä. Mutta mun mielestä just tätä yhteisöllisyyttä, josta Sirpa puhuu, niin on ne yhteiset tilat myöskin, että ei vaan pelkästään ne niin kuin, talot ja ihmisten kodit, vaan missä he kohtaa. Ne Anna joku konkreettinen tilat, esimerkki. Mä haluaisin sanoa sellaisen paikan, kun mä sanoisin, että varmaan puistot ja luonto ja tällaiset on niin kuin yleisesti, mutta mä haluaisin sanoa sellaisen paikan kuin kaupungin saunat. Et mun mielestä saunat on sellaisia paikkoja, missä niin kuin helposti tulee vaihdettua pari sanaa aivan tuntemattomien kanssa ja jossa niin kuin on sellaista silleen, myöskin sellaista yhteisöllisyyttä, hiljaisuutta, mikä on ehkä meidän niin kuin suomalaisten jotenkin, mitä kukaan muu ei oikein osaa yhtä hyvin kuin me, että me osataan olla yhdessä hiljaa ja tuntee olemme yhteisölliseksi. Tämä oli freesi avaus. Enemmän saunoja Helsinkiin. Tuomas, mitä sinä nostasit? No niin, joo, mä aloitin itse kunnallispoliittisen uran silloin 2000-luvun alussa. Mä olin silloin Luontoliiton pääsihteeri ja mulla oli hyvin vahvana teemana nämä kaupunkimetsät. Ja kaupunkiin pitää mahtua myös luontoa, että ihmiset siinä lähiympäristössään kohtaa muutakin kuin suunniteltuja puistoja, joka tietysti itä-helsinkiläisten näkökulmasta on luontevaa, koska se on alun perinkin suunniteltu niin, että se ihmisten asumisen ympäristö on niin kuin näiden kaupunkimetsien keskellä. Ja meillä oli vähän semmoinen ajattelutapa jo silloin, että niin kuin tavallaan ylisuunnitellaan sitä ympäristöä ja sitten ihmiset siellä sitten omalla tavallaan reagoi. Toinen teema, mikä palaan tähän vanhaan historiaan, koska tätä kautta mä peilaan tätä. Toinen, minkä takia mä päädyin kunnanvaltuustoon, liittyy tähän VR-makasiineista käytyyn keskusteluun. Eli silloin haluttiin suojella nimenomaan tämä VR-makasiinin rakennus, joka oli tämmöinen ikään kuin kulttuuritoimijoiden ja ihmisten osallistumisen keskeinen piste, joka jollakin lailla eduskuntatalolla vastapäällä symboloi niin kuin uuden ajan kaupunkisuunnittelua. Sitä, että ihmiset ei halua kaikkea valmiiksi, vaan olla tekemässä joukolla sitä, osallistumassa kirpputorien ja kulttuuritapahtumien kautta siihen yhteisöllisyyteen. Näitä teemoja mun mielestä pitäisi enemmän tai vähemmän yrittää edelleen suodattaa kaupunkisuunnittelussa ja kaupunkikeskustelussa. Miten me vielä käytännössä saataisiin lisää tällaista niin kuin suunnittelematonta lähiluontoa? Itä ilmeisesti ymmärsin, kun oikein kaipaisit sitä lisää Helsingissä. Niin, tai meidän pitäisi siinä suunnittelussamme, jota me tietysti tehdään, niin jättää jotakin asioita vähän suunnittelematta valmiiksi asti, että ihmisille jää niin kuin mahdollisuuksia ikään kuin itse täyttää ne puuttuvat palikat ja käydä keskustelua, mitä sille ehkä tulevaisuudelle tapahtuu tai miten sitä voidaan hyödyntää ilman, että sille tapahtuu mitään. Mutta meidän suurin ongelma tällä hetkellä kaupunkisuunnittelussa on siis se, että kaupunki ei päätä paljon, kun ihmisiä tänne muuttaa. Tänne muuttaa älyttömästi uutta väkeä ja meidän pitää jotenkin ratkaista sitten, että miten me sijoitetaan se uusi asuminen niin, että ei synny alueellista eriarvoisuutta, ettei synny sosiaalisia ongelmia sen takia, että ne pakkautuu niin kuin liian tiiviisti jonnekin. Meidän on pakko rakentaa, miten rakennetaan niin, että sinne jää sitä suunnittelemattomuutta ja luontoa. Tämä on se meidän dilemma, mitä me nyt mietitään. Pysäydytäänpä tämän asumisasian äärelle ihan hetkeksi. Risto, miten sinä vastasit tuohon Tuomaksen nostamaan kysymykseen? On selvää, että Helsingin elinvoiman kannalta on tärkeää, että meille tulee uusia asukkaita tänne alueelle ja ihmiset haluaa muuttaa. Meidän pitää se tietysti sallia heille, että he voivat tulla tänne. Mutta tietysti se on meille haaste samalla, mutta meidän mun mielestä yksi semmoinen rikkaus Helsingissä on se, että täällä on erilaisia alueita, on erilaisia paikkoja, ja, jotka myös muuttuu vuoden aikojenkin mukaan. Että mulla tulee just esimerkiksi mieleen, että miten kaikki ihmiset viime viikonloppuna esimerkiksi olivat jäällä tuossa Helsingin edustalla ja nauttivat siitä. Elikkä, ja nauttivat tästä, ja tässä on tämä merielementtinä, niin esimerkiksi nyt tällä hetkellä meillä on vireillä sellaisia suunnitelmia, joissa on tarkoitus esimerkiksi mahdollistaa kanottireikkeilyä tuolla meren äärellä ja tämän tyyppisiä asioita. Eli kyllä täältä varmaan niitä löytyy, mutta toisaalta meidän pitää myös ymmärtää, että ihmiset haluaa
asua kaupungissa, ja eikö se ole merkki siitä, että kyllä hyvää kaupunkia voidaan rakentaa, eikä hyvä kaupunki tarkoita sitä, että se toteutetaan huonosti, vaan se rakennettukin kaupunki, muistoin, ei kaikki ne voi olla hyviä paikkoja. Risto, kun nämä asumisratkaisut on teille kaupunkipäättäjille ehkä niitä kaikkein visaisimpia, niin kumpaan pääsuuntaan Helsinkiä pitäisi sinun mielestäsi enemmän kehittää? Tiiviin ja urbaanin asumisen suuntaan vai tämmöisen väljän ja luonnonmukaisemman asumisen suuntaan? Mun mielestä pikemminkin siihen tiiviin asumisen suuntaan ja niin, että sen ympärille jää sitten paljon niitä luontoalueita, mutta sinne sisälle kaupungissa kyllä mahtuu myös näitä vihreitä. Odotas pilvi seuraavaksi. Joo, tästä on oikeastaan tosi hyvä jatkaa pari kolme näkökohtaa kollegoiden jatkoksi. Kun me ollaan lähestymässä kuntavaaleja, on aina hyvä ehkä hahmottaa myös, mistä valtuusto päättää. Ja yksi semmoinen niin isoimpia päätöksiä, mitä on itse saanut olla tekemässä ja neuvottelemassa, oli toissa kaudella, kun neuvoteltiin yleiskaava, joka siis on se kaava, joka 2050-luvulle asti yrittää katsoa, että miten nimenomaan se niin positiivinen ongelma, eli kestävä kasvu, olisi mahdollista. Ihmiset haluavat asua Helsingissä, niin me tiedetään vähän minkälaisissa ympäristöissä, niin miten se voisi olla mahdollista. Ja mehän kaikki kannatetaan yleensä täydennysrakentamista aina siihen saakka, kun se tulee lähelle omaa kotipesää ja me kaupunkipäättäjät saadaan tämä esimerkiksi nähdä ja niin edelleen. Mutta mä oon aika ylpeä siitä, että me tehtiin siis yleiskaava, joka oli yksimielinen ratkaisu. Ja tämä on sellaisia Helsingin vahvuuksia ihan niin kuin päätöksentekopaikkana. Että tämmöisiä hyvin vaativia, vaikeita, isoja tietopohjaisia kokonaisuuksia saatiin käytyä läpi. Ja nyt sitten lautakunnan jäsenet toteuttaa sitä tavallaan kaava kerrallaan. Mutta Pilvi, konkreettisesti tuohon kysymykseen, mihin Risto vastasikin, niin tiivistä, urbaania vai väliä luonnollisesti? Sen kaavan idea oli se, että se on sekä että. Koska tämä meidän dilemma on se, että meillä tulee niin paljon ihmisiä, niin me ei voida tehdä tuota valintaa. Me pitäisi tehdä se mahdollisimman hyvin. Ja siihen liittyy sitten se, Tuomas nosti tämän niin kuin, alueiden eriytymiskysymyksen, joka nähdäkseni on se meidän isoin kysymys tulevalla kaudella, koska korona on vielä niin kuin alleviivannut kaikkia tämän tyyppisiä niin kuin haavoittuvien ryhmien tilannetta. Niin siinä sitten tullaan tämmöisten niin kuin asuinympäristöjen viihtyisyyteen. Ja siinä mä ajattelen, että me ei olla sitten onnistuttu yhtä hyvin kuin tässä hienossa kaavaratkaisussa. Eli kyllä, jos nyt rehellisiä ollaan ja kävelette eri puolella Helsinkiä, niin ei kaikkialla yhtä kiva tulla kotiin. Ihan semmoisen yleisen viihtyvyyden tunteen, jonka jokainen tunnistaa. Ja siinä on ihan mittareita, että missä kunnossa pidetään puistoja tai niin edelleen. Meidän pitää tehdä vähän paremmin koko kaupungin asiaa tässä. Mialla oli tähän. Ole hyvä. Joo, no siis mä oon samaa mieltä Pilvin kanssa ja mun mielestä kun mietitään tällaisia ratkaisuja tai tätä kysymystä, mitä sä asetit ensin Ristolle, niin siihen ei ole sellaista patenttiratkaisua, joka toimii jokaiseen kaupungin osaan, koska se pitää tarkastella, että mikä on sen kaupungin osan niin kuin omaleimaisuus, mikä on sen rakennushistoria, miltä siellä näyttää. Et totta kai voidaan niin kuin tehdä uusia luovia ratkaisuja niin kuin vanhoihin, mutta kuitenkin mun mielestä kunnioittaa sitä, millaisia ne on, vaikka mä itse asun Sernäisissä ja tykkään asua tiiviisti. Niin sitten en kuitenkaan ole sitä mieltä, että vaikka kun Kontulaa kehitetään niin, että sen pitäisi olla uutta kallio. Että ei koko Helsinki ole niin kuin uutta kallio, ja sitä en usko siis, että kukaan muukaan tässä, mutta vaan sellaisena esimerkkinä. Kun puhutaan näistä, niin katsotaan myöskin sitä aluetta ja niin kuin arvostetaan sitä aluetta, mitä me ollaan rakentamassa ja mietitään, mikä sinne sopii. Tuomas, näytätkö vihreää valoa tälle Riston ehdotukselle, että tiivistä, mutta lähiluonto sillä ympärillä? No ei, kun siis mun mielestä mä oon lähempänä nyt, mitä Pilvi sanoi äsken ja Miia, mutta mun nähdäkseni kysymys ei ole semmoisesta valinnasta, että tehdäänkö tiivistä vai luonnonläheistä, vaan itse asiassa luonnonläheistä voidaan säilyttää sitä, että jonnekin tehdään tiivistä. Eli tämä on just sekä että projekti. Ja mä oon usein, tämä on vähän tämmöinen identiteettikeskustelu, joka tulee vastaan, että mulle luontoihmiset laittaa viestiä, että Tuomas, miten sä oot voinut olla hyväksymässä Pasilan pilvenpiirtäjiä tai kalasatamaa. Mä sanoin, että kyllä mä mielelläni teen tosi urbaania semmoiseen ympäristöön, jossa luonto ei kärsi, jos se säästää vielä samalla sitä rakentamista jossain muualla, missä sitä luontoa pitää suojella. Että tämän tyyppisillä kombinaatioilla on pakko mennä, kun meidän realiteetti on se, että meille tulee paljon ihmisiä, jotka täytyy jotenkin saada kestävällä tavalla asutettua, niin parempi on, jotta sitä luontoa jäisi, että jonnekin sitä tehdään siis myös tiiviisti. Ja toiset tykkää oikeasti asua pilvenpiirteissä asukoon. Ja itä-helsinkiläisessä lähiössä kaupunkiluonnon keskellä. Kerro vielä Tuomas, miten sä vastasit tuohon Pilvin asettamaan kysymykseen, kun hän sanoi, että joka paikassa ei ole kiva tulla kotiin, ja sehän on, näin se varmasti on, mutta miten me saataisiin mahdollisimman monesta alueesta Helsingissä semmoinen, että näin ei tarvitsisi ajatella? No mä en tiedä,
ihan noin kärkevästi mä sanon, mä luulen, että suuri osa ihmisistä kyllä tulee mielellään kotiin, jos muuten elämä on kunnossa. Se oli suora sitaatti. Joo, ja itä-helsinkiläisessä lähiössä ihmiset yleensä tukkaa sitä omasta ympäristöstään, vaikka kantakaupungista katsottuna, niin se näyttää jotenkin joidenkin mielestä. Mutta miten me saadaan sitä viihtyisyyttä lisää? No nimenomaan niin, että samalla kun sitä uudistetaan, niin pidetään huolta niistä alueen erityispiirteistä, niin kuin Miia sanoi. Että lähiöillä on oma identiteetti, ihmiset kyllä viihtyy siinä, täydennysrakentamista hyväksytään, se voi olla parempi laatuista vielä, jotta siellä niin kuin ikään kuin alue kehittyy, mutta sitä ei saa runnoa sinne sellaisella tavalla, että se alkuperäinen ympäristö turmeltuu. Ja siis se on tasapainoon. Risto ja sitten Pia. Joo, muutama pointti hyvin lyhyesti. Ensinnäkin se, että kaikkien tutkimusten mukaan niin Helsinki on pärjännyt hyvin kaikissa kansainvälisissä vertailuissa, nimenomaan siinä, että siellä on mukava asua ja siellä asuu maailman onnellisimmat ihmiset, niin kuin nyt tässäkin nähdään. Ja sen lisäksi mä esimerkiksi tänään kävin Kontulassa, jonka maine ei ole välttämättä ihan paras mahdollinen, tapaamassa asukkaita siellä. Ja he nostivat itse mulle esille siinä keskustelussa, että tämä Kontulalla on vähän huono maine, mutta heidän mielestään tämä on tosi kivaa paikkaa asua ja sielläkin puhuttiin täydennysrakentamista, mutta maltillisesti niin, että sen oman alueen imago niin kuin säilyy. No, se eli sitä, niin kuin, ja kun meillä on kerran sovittu asunto- tai yleiskaavassakin, että me tehdään lisää täydennysrakentamista, niin silloin se täydennysrakentaminenhan tarkoittaa sitä, että tiivistetään kaupunkia, mutta fiksusti. Pilvi. Joo, kaksi kommenttia. Mä tutustun niin kuin uuteen suureeseen nimeltä joku tämmöinen esimerkiksi puistojen kuntoluokitus. Niin mä pidän sitä, mä oon vähän sille ihan vähän eri mieltä Tuomaksen kanssa siitä, että totta kai ihmiset, niin kuin meillä on vahvoja identiteettejä ja me rakastetaan, Helsingin tyyppipiirteet, me kaikki rakastetaan vähän eri osiakin Helsingistä. Mutta fakta on myös se, että me pidetään huolta vähän eri tavalla eri osista kaupunkia ja mä en näe sille perusteluja ihan ehkä siinä määrin kuin tällä hetkellä. Kyllä monet asukkaat myös näissä asukastilaisuuksissa sen ottaa esiin ihan lähtien niin kuin kukkaistutuksesta tai penkkien kunnosta. Ja valaistuksesta, sä oot ihan oikeassa. Ja valaistuksesta ja tämmöisistä. Näitä tulee vastaan, kun niin kuin futispoikien kanssa liikkuu paljon ympäri kaupunkia, niin mua hämmentää se yllättävän usein. Ja nämä on aika pieniä tekoja. Et mun mielestä tämä on sellainen strateginen tavoite, että pistetään vähän parempaan kuntoon koko kaupunki arkisella tavalla. Miksi Pilvi näin tapahtuu? No se onkin musta yllättävä kysymys, että miksi näin on onko tämä vähän niin kuin lipsahdus, että eihän tämä ole kenenkään tavoite ollut. Eikö tästä ole pidetty riittävästi meteliä ja meneekö meidän aika tämmöiseen niin kuin isojen strategisten kaavojen miettimiseen ikään kuin, tiedätkö, Helsingin kaupunginvaltuusto ei keskustele puiston penkeistä hirveästi, koska meillä on niin hirveä määrä asioita, että tämäkin voi olla yksi tämmöinen suuruuden problematiikka, että ne ei tule esiin. Sano yksi alue, mistä pitäisi pitää paljon parempaa huolta kuin tällä hetkellä pidetään. No mä viimeksi mennessä niin esimerkiksi Oulunkylän niin alkoi asemalle ihmettelin, että kuinka monta lamppua oli oikeasti rikki siinä tunnelissa, kävellessäni vaan sitä tunnelista. Ikään kuin tämä on yksinkertainen esimerkki, eikä ollut, mutta ihan toinen, minkä musta pitää, ei noussut tässä vielä. Tämä korona-aikahan on tuonut ihan uuden luontosuhteen niin kuin kaupunkilaisille. Et varmaan kaikki, kun kysyy nyt ihmisiltä, että mikä teistä on tärkeää näissä vaaleissa, niin mä ainakin saan 80% vastauksista, että olen aivan uudella tavalla nähnyt meren ja polut ja niin edelleen. Ja siinä mä ehkä ajattelen, että me voitaisiin olla vielä ketterämpiä, niin kuin nyt jotenkin ehkä on oltu. En tiedä, oletteko päässeet vaikkapa Hietsunrannan 500 metrin ladulle vielä. Uskomaton auringonlaskulatu tällä hetkellä niin kuin kalpenee kaikkiin kansainvälisiin vetonauloihin missä tahansa niin kuin turismissa. Että tavallaan sellaisia niin kuin nopeita kykyjä reagoida asioihin, joita ihmiset rakastavat. Eli kun me lähdettiin kysymään, että minkälaisessa kaupungissa on hyvä elää ja olla, niin kaikki on varmaan nyt yhtä mieltä siitä, että sellaisessa, missä on lähiluonto ja luontokokemuksia enemmän ja omaleimaisuutta. Miialla vielä lyhyesti ja sitten katsotaan, että onko meille tullut minkälaisia yleisökysymyksiä. Miia, sulla oli ajatus. Ja tässä on niin monta eri asiaa, joita voisi kommentoida, mutta kun puhuttiin just tästä, että kuitenkin niin kuin osakaupunkia ei ehkä kunnosteta tai ylläpidetä ihan samalla tavalla. Eilen valtuustossa puhuttiin vaikka kierrätysmahdollisuuksista ja kävi ilmi, että on paljon vaikeampi saada niin kuin kierrättää tietyissä kaupunginosissa kuin toisissahan niin kuin ihan taloyhtiöissä, että pitää vaan omat portaat alas mennä ja siellä on tosi paljon kuitenkin eri kierrätyspisteitä. Ja mun mielestä sekin, että Helsingin osallistavassa budjetoinnissa niin monet ehdotukset oli roskisten lisäämistä. Silloin, kaupunkilaisille annetaan kaikki mahdollisuudet, mitä te toivotte, ja he toivovat lisää roskiksia, niin kyllä silloin ollaan epäonnistuttu jossain ihan meidän perusasioissa. Eli hyvässä kaupungissa on ainakin tarpeeksi saunoja ja roskiksia. Ja nyt otetaan tässä vaiheessa, niin kuin lupasin, yleisöämme mukaan vähän keskusteluun. Katsotaan, onko sinne striimin äärellä noussut kysymyksiä tai kommentteja meidän panelisteillemme. Ja YouTuben ja Facebookin viestivirta on täällä seuraillut Lapinlahden Lähde Oy:n toimitusjohtaja Ville Pellinen. Ville, miltäs näyttää?
On tullut jonkun verran kysymyksiä, mutta ehkä keretään ottaa tällä kertaa vain yksi. Eli kysymys myös ilmastonmuutoksen ja luontokadon suhteessa tähän hyvinvoivaan kaupunkitilaan. Niin miten panelistien mielestä nämä asiat otetaan huomioon Helsingin kaupunkisuunnittelussa nykyään? Miten kaupungin suunnittelussa otetaan huomioon luontokato, ilmastonmuutos? Haluaako Risto aloittaa? No, meillähän on omat ohjelmat, tietysti esimerkiksi hiilineutraali Helsinki-ohjelma, jossa yritetään vastata näihin haasteisiin. Ja sitten kun halutaan aina tietysti minkälaisia konkreettisia juttuja, ne on kuitenkin, se on, koostuu hyvin monista pienistä asioista, on viherkattoja ja monia tämän tyyppisiä. Mutta sitten kun me puhutaan luonnosta, niin on, meillähän on luonnonsuojelualueita täällä. Mä en muista nyt sitä lukumäärää, Tuomas ehkä muistaa, minkä määrä niitä on, mutta niitä on aika paljon tällä alueella, että pyritään kuitenkin tällä hetkellä myös suojelemaan luontoa, jota Helsingin alueelta kuitenkin vielä edelleenkin löytyy. Tuomas. Joo, siis ilmastonmuutoskysymys tietysti liittyy Helsingissä erityisesti energiatuotantoon, hiilistä luopumiseen, josta on tavoitteet jo asetettu, jossa me tietysti ollaan vihreänä oltu erityisen aktiivisia. Toinen liittyy tähän liikenteen järjestelemiseen niin, että saadaan enemmän autoliikennettä siirtymään joukkoliikenteeseen, joka on ollut sitten nimenomaan kaupunkisuunnitteluun liittyvä niin kuin erityisala. Ja viime yleiskaavassa me tehtiin aika isoja muutoksia just siinä suhteessa, että tuotiin tämä kaupunkibulevardit keskusteluun, eli että kaupunkia tiivistettäisiin niin, että sitä laajennetaan näitä ulosmenon reittejen varteen ja samalla ne muutetaan hyvin joukkoliikennevaltaiseksi. Se, että, ja saatte toisaalta tietysti Raidejokeri on yksi tämmöinen iso hanke. Mutta jos puhutaan sitä luontokadosta, niin sitten me ollaan törmätty myös hirveän paljon niin kuin luontopuolen kritiikkiin siihen, että just nämä joukkoliikennehankkeetkin uhkaa arvokkaita luontokohteita ja synnyttää takatoa. Ja se on musta niin kuin traumaattista ja hankalaa, koska tässä jonkun verran joutuu luonnonystävä ja ympäristönsuojelija tasapainoilemaan näiden asioiden kanssa. Mutta miten se sitten mun mielestä korvataan sitten se, että me tehdään joukkoliikennereittejä ja kaadetaan jostakin sen takia puita, niin silloin meidän täytyy niitä säästyviä luontokohteita säästää entistä sinnikkäämmin. Ja toisaalta, ja tämä on iso asia, että näitä kaupunkimetsiä ei ylihoideta, vaan yritetään sitä luonnon monimuotoisuutta niissä kaupunkimetsissä säästää nimenomaan rakentamalla se niin kuin säästävämpään eikä hoitavampaan suuntaan. Otetaan vielä Pilvin ja Miian kommentit tähän. Joo, mun mielestä Tuomaksen olennainen sana oli tasapaino. Että kyllähän tämä on juuri se kysymys, mikä kestävästi kasvavan kaupungin tasapainossa niin kuin pitämisessä on kaikkein vaikein, että miten me tämän niin kuin luonnon kanssa toimimme. Ilmastonmuutos on tietenkin ollut Helsingissä sit jo isona teemana niin kuin Helsingin suunnittelussa pitkään, ja siinä meidän täytyy tietysti olla kiinnittyneenä meidän strategisiin ohjelmiin, että se... Mä oon aina sanonut, että mieluummin niin kuin tieto kuin tunne edellä ihan sen takia, että meillä on niin isoja kokonaisuuksia, joita me tehdään, että sen takia meidän täytyy tavallaan se tietopohja sieltä hakea koko ajan. Mm. Tässä mainitussa yleiskaavassa, joka kuulostaa ehkä hirveän tylsältä, mutta musta siinä oli hirveän ansiokasta juuri se tietopohja, jolle se tehtiin, liittyen esimerkiksi sen ilmastovaikutukset ja miten me rakennamme. Tämä täydennysrakentaminen esimerkiksi on siksi just niin tärkeää, kun se tehdään paikkoihin, missä on jo valmiiksi niin sanottu infrastruktuuri. Eli ei tarvitse rakentaa niin kuin lisää kaikkea muuta, esimerkiksi teitä. Tuntuu ehkä näin ulkopuolisen silmin, että ei kovin paljon suuria näkemyseroja ilmastonmuutoksen luontokadon suhteen puolueiden välillä, Mia. No toivottavasti ei ole. Mä uskoisin, että ainakin niiden puolueiden kesken, jotka on tänään tässä edustettuna, niin ei liene mitään sellaista suurempaa jotenkin vastustusta tai denialismia siitä, että... Autokysymyksestä on vähän jännittää. Niin, no, autokysymys, mutta denialismia sen suhteen, että onko ilmastonmuutos tapahtumassa ja tuleeko meidän tehdä toimia sen pysäyttämiseksi, niin siitä ollaan varmasti kaikki samaa mieltä, mutta eri ääniä kuuluu kyllä myös meidän valtuustossakin erilaisia näkemyksiä tasaiseen tahtiin, mutta näiden mainittujen asioiden lisäksi niin mä sanoisin, että mä siis henkilökohtaisesti kannatan kyllä tosi lämpimästi sitä raiteisiin nojautuvaa yleiskaavaa, mikä meillä on. Mutta kun niitä raiteita tehdään ja kun sitä aletaan toteuttaa, niin yksi, joka on kyllä tärkeä pitää mielessä näiden säilyvien niin kuin metsäisten alueiden lisäksi, on ne viheryhteydet. Ja ettei me katkaista viheryhteyksiä suoraan, koska sillä on biodiversiteetin kannalta tosi iso vaikutus. Ja sitten mä haluaisin vielä näiden Tuomaksen listaamien asioiden lisäksi tuoda esiin rakentamisen ja rakentamisen ilmastovaikutukset. Et meillä on hiilineutraali
ohjelma, joka on mainio, mutta se, että me saadaan vielä pilkottua sitä ja tuotua vielä niin kuin lähemmäs meidän jokaisia päätöksiä, olisi minusta tosi tärkeää. Ja sen takia olen itsekin tehnyt valtuustoaloitteen siitä, että ilmastovaikutusten arviointi pitäisi saada jokaisen asemakaavaan. Hieno juttu ja tuota, hyvä, kun nostit tämän lähiluonnon vielä tämän tota, osion päätteeksi. Me varmasti palataan tähän autoasiaan, nousee täällä Ristolla ja Tuomaksella, syke nousee jo hieman, mutta tota, hyvä niin. Mutta nyt mennään vähän eteenpäin, kun ollaan hahmoteltu sitä, että minkälaisessa kaupungissa on hyvä olla, niin on kaikki, mitä tähän mennessä on sanottu, se rakentaa paitsi sitä kaupunkilaisten hyvinvointia, se rakentaa myös samalla Helsingin brändiä ja kansainvälistä imakoa. Ja toinen teema me onkin kansainvälinen metropolikilpailu, eli seuraavaksi keskitytään siihen, että mitkä ovat Helsingin vetovoimatekijöitä, mitkä tekevät pääkaupungista uniikin, mitä Helsingissä tulisi tästä metropolikilpailun näkökulmasta vaalia. Ja tästä teemasta meille alustaa kaupunkitutkimusinstituutin johtaja, kaupunkimaantieteen professori Mari Vaattovaara. Arvoisat panelistit, Helsinki on varsin nuori kaupunki, eikä sen historiallinen keskusta siten ehtinyt kasvaa kovinkaan laajaksi samalla tapaa kuin monissa muissa keskieurooppalaisissa kaupungeissa. Useat tutkimuksista kuitenkin korostavat identiteetin ja toisaalta diversiteetin keskeistä merkitystä elinvoimaisena, viihtyisänä ja kilpailukykyisenä säilyvän kaupungin erityispiirteistä. Myös oma tutkimuksemme, jossa haastattelimme monikansallisten yritysten johtoa, päätyi korostamaan samoja seikkoja. Eräs toimitusjohtajista kertoi, kuinka Helsingistä hänen nähdäkseen puuttuu kaksi seikkaa. Toinen on eleganssi ja toinen jonkinlainen rosoisuus. Eli tältä pohjalta, hyvät panelistit, esittäisin teille kysymyksen. Onko nähdäksenne tämän hetken kasvavan Helsingin kehityskuluissa joitakin sellaisia seikkoja tai sellaisia hankkeita, joihin nähdäksenne tai teidän mielestänne pitäisi puuttua? Onko siis käynnissä oleva kasvu nähdäksenne turvaamassa identiteetin ja diversiteetin säilymisen myös tuleville sukupolville, vai onko joitakin asioita, joihin poliittisella toiminnalla tulisi seuraavan kauden aikana puuttua, jotta myös tulevaisuudessa identiteettiä, Helsingin erityispiirteitä ja diversiteettiä onnistuttaisiin vaalimaan? Kysymyksen professori Mari Vaattovaara, ja jos sanon sen itse vähän suoremmin tai aika laillakin suoremmin, niin sanotaan näin, että Helsingin identiteetti ja monimuotoisuus ovat kenties uhattuina. Miten pelastatte ne ja vahvistatte identiteettiä ja monimuotoisuutta tulevalla valtuustokaudella, Risto? No onko ne uhattuina? Ainakin nämä näytöt, mitä tällä hetkellä on, että on erilaisia kaupungindosia, joissa ihmiset viihtyy, ne haluaa pysyä siellä. On esimerkiksi Konepajan alue, Kalasataman alue, semmoinen, että siellä ei ole vanhoja asuntoja ollenkaan myynnissä, tai missä ihmiset on asuneet, vaan on vain uusia. Tai tulee, jos haluat asunnon sieltä, niin sun pitää ostaa uusi asunto sieltä. Eli kyllä tässä me hyvin huolella rakennetaan tätä Helsinkiä. Tänne rakennetaan erilaisia kaupunginosia. On esimerkiksi Kruununvuorenranta, joka on hyvin merellinen, jonne tuli, josta just päätettiin vähän aikaa sitten lautakunnassa hienot puistot ja tämän tyyppiset asiat. Eli tota, ja perustaan tietysti tässä kaikessa tämä pohjoismainen demokratia järjestelmänä, joka on tärkeä meille niin kuin lähtökohtaisesti. Mutta että mun mielestä tässä, kun tehdään hyvää kaupunkisuunnittelua, se on yksi tekijä, mutta sitten on monia muitakin tekijöitä kuin pelkät kaupunkisuunnittelutekijät. Esimerkiksi se, miten me otetaan asukkaat jo yhdyskuntatyön avulla mukaan tähän suunnitteluun ja siihen, että tehdään todella hyvää kaupunkia. Eli metropolikilpailun näkökulmasta se tärkein vetovoimatekijä mielestäsi on? Se on kaikkein tärkein, niin oikeastaan se on tämä pohjoismainen demokratia, joka on Suomessakin meillä. Se on kaikkein tärkein vetovoimatekijä, mutta täällä on myös tärkeitä muitakin. On tietysti tämä luonto ja suomalainen systeemi, mitkä nähdään toimiviksi myös maailmalla. Niin, että jopa pääkonttoreita tällä hetkelläkin pohtii, että pystyisikö ne tulemaan Suomeen ja Helsinkiin ja sijoittumaan tänne.
Pilvi, siinä Mari Vaattovaaran tutkimuksessa eräs toimitusjohtaja kaipasi Helsinkiin lisää eleganssia ja rosoisuutta. En kysy, että oletko samaa mieltä, mutta kysytään näinpä, että miten sitä eleganssia ja toisaalta sitten rosoisuutta saataisiin tänne lisää? No, mun täytyy sanoa, että kun mä kuuntelin, niin tämä ei vastannut niitä vastauksia, mitä aika monet niin kuin ulkomaalaiset tuttavat, jotka täällä ovat asuneet, itse asiassa antavat. Et he nimenomaan korostavat sitä, että Helsingissä on semmoista niin kuin omaa charmia ja rosoa. Ja sitten samaan aikaan se on niin kuin turvallinen. Siis sehän on se, mikä tästä kaupungista tekee erityisen. Et jos asuu täällä esimerkiksi perheen kanssa, niin se hämmentävä asia, että isohkossa kaupungissa, vaikkapa julkisella liikenteellä, lapset liikkuvat itsekseen aivan niin kuin mihin tahansa. Eli mä ehkä haastasin hänet niin kuin retkeilemään kanssani Helsinkiin vähäksi aikaa ja palattaisiin ikään kuin sit pohtimaan, että oliko todella näin. No, se on mahtavaa, jos asiat on näin hyvin. Saat sanoa, mutta etene siihen suuntaan, että mitä meidän sitten pitäisi tehdä, että me voitaisiin vahvistaa sitä Helsingin kansainvälistä metropoliasemaa. Joo, koska meillähän on sillä aika ainutlaatuinen asema, että kaupunki omistaa paitsi valtavasti maata, niin me omistetaan paljon hienoja rakennuksia, niin kuin Lapinlahtikin, jossa me nyt olemme, niin meillä on tavallaan niin kuin edellytykset pohtia sekä sen maankäytön kautta, että vaikka että mitä me näillä rakennuksilla niin kuin tehdään. Ja siinä sanoisin, että vaikkapa Lapinlahti, niin en usko, että kovin moni turisti on tajunnut, että täällä on 180-vuotias vanha mielisairaala, jolla on kaikenlaisia vaiheita. Että on meillä semmoista avautumisen tilaa ja näiden niin kuin asioiden korostamisen paikkaa ihan kohtuullisesti. Ja ihan englanninkielisten palveluiden, ne on kehittynyt paljon, mutta ei ne ihan vielä niin kuin löydä. Että ne on aika semmoisia arkisia kehityskohteita, mitä meillä mun mielestä tässä suhteessa on. Entäs Tuomas? Niin, ammettin näin, että näiden metropolien tai eurooppalaisten isojen kaupunkien niin kuin suurimmat semmoiset ongelmatekijät liittyy siihen, että siellä on niin kuin liikaa liikenneruuhkia, siellä on sosiaalisia ongelmia, siellä on rikollisuutta, turvattomuutta ja tämän tyyppisiä asioita, jotka taas meiltä pääsääntöisesti puuttuvat, ovat ainakin merkittävästi vähäisempiä. Että Helsingin niin kuin viehättävyys just yritysjohtajien, jotka mun mielestä on ehkä kaikkein keskeisin kohderyhmä kuitenkaan, mutta niin kuin ylipäänsä tänne tulevia ulkopuolisten ihmisten, niin silmissäni niin tämä näyttää just miellyttävältä kaupungilta, koska tämä on selvästi pääkaupunki, mutta tämä on keskikokoinen pääkaupunki, josta puuttuu nämä isojen metropolien suuret ongelmat. Ja jos me mietitään, että millä tavalla me kehitettäisiin tätä vahvuutta, niin meidän haaste on siinä, että kun kaupunki kasvaa just sen ihmisten muuttamisen, sekä kansainvälisen että maan sisäisen muuttoliitteen takia, niin miten me sijoitetaan ne semmoisella tavalla, että tämä erityispiirre, joka meillä tämmöisenä keskikokoisena kulttuurikaupunkina, luonnonläheinen, niin säilyy. Tämä on se mun mielestä se isoin haaste. Se on vaikeaa, mutta niin kuin sitä mun mielestä me ollaan yleiskaavassa yritetty, ja sitten meillä on vähän puoluepoliittisia näkemyseroja, että miten paljon ja millä tavoin yksittäisissä asioissa näitä painotetaan. Mutta noin yleiskaavan tavoitteet on mun mielestä just kyllä olleet, jossa päästiin jonkinlaiseen konsensukseen siitä, että kaupunkia kehitetään niin kuin hallitun kasvun periaatteella, eikä ruveta niin kuin hötkyilemään. Mutta sitten käytännön asioissa musta se eleganssin puute ja rososuuden puute näkyy semmoisena, että meillä sitten aina välillä hurahdetaan siis semmoisiin ajatuksiin, että mikä tahansa korkea rakentaminen on oikein hieno maamerkki, me tarvitaan nyt tämmöinen, vaikka se olisi niin kuin arkkitehtuurisesti ihan mölli. Että eihän näin pidä mennä, että jos me tehdään maamerkki, niin sen pitää olla arkkitehtuurisesti hyvä. Ja sitten me pitää ylipäänsä katsoa, että silloin kun me tehdään tämmöisiä, niin kuin, miten sanoisi, eleganssiin pyrkiviä asioita, että ne on niin kuin oikeasti hienoja, eikä vaan niin kuin kopioida sitä jostain niin kuin metropolista ja ajatella, että me muututaan hienoksi sillä, että meillä on samanlaisia asioita. Tuleeko Tuomas Keski-Pasilasta eleganssi? Toivottavasti tulee. No niin, sehän on nyt paniikkia, että niin kuin sillä kun ne purkaa sitä arkkitehtisuunnitelmaa gründerit siellä sen takia, että saisivat säästää rahaa, ja voi olla, että siitä tulee nimenomaan tekoeleganssia. No toivottavasti... Mutta parhaimmillaan se alkuperäinen suunnitelma, joka kilpailu voitti, niin se olisi ollut taas niin kuin, nämä kolmionmuotoiset niin kuin pilvenpiirret, se on tosi kiinnostavaa. Otetaan Mia mukaan tähän identiteetti, monimuotoisuus, eleganssi, rosoisuus, mitä sanot? Mä lähtisin siihen rosoisuuteen, koska eleganssilla me ei pärjätä. Et on elegantimpia, tulee aina olemaan elegantimpia kaupunkia kuin Helsinki täällä lähellä, että me ei tule koskaan tavallaan pääsemään niille tasoille, mutta siinä rososuudessa ja siinä mielenkiintoisuudessa, niin siinä me voidaan päästä niin kuin mun mielestä vaikka pohjoismaisessa vertailussa aika silleen kovalle tasolle. Koska millä ihmiset, tavalla konkreettisesti? Koska helsinkiläiset on aika hyviä keksimään erilaisia niin kuin omia aktiviteetteja, ottamaan kaupunkiin
kaupunkiin haltuun ja ottamaan sellaisia paikkoja, jotka on niin kuin väliaikaisesti käyttämättömiä, ja sitten rakentaa sinne vaikka skeittiparkin. Esimerkiksi Suvilahden itse tehty skeittiparkki on siis maailman luokkaa näissä DY-skeittiparkeissa, tai sompasauna, joka on kuuluisa maailmalla. Anteeksi Mia, jos keskeytän, jos kaupunkilaiset itse tekevät tätä, niin miten kaupunkisuunnittelulla, miten te poliittiset päättäjät voitte tukea sitä? Me voidaan olla häätämättä heitä joka paikasta ja luoda niitä tiloja ja antaa niitä tiloja, jossa tätä voi tehdä. Mutta mä sanoisin, että me päättäjät, että jos me niin kun päätetään, että lähdetään tavallaan ohjailemaan, että nyt me päätetään, että mikä on hyvää kulttuuria tai minne tulee hyvää kulttuuria, niin sitten se ei ehkä kuitenkaan niin kun pääse siihen kiinnostavaan rososuuteen, että ne mahdollisuudet on annettava niin kun helsinkiläisille itse tehdä sitä, mutta meidän poliitikkojen pitää antaa se tila ja mahdollisuus, että ei myöskään niin kuin ylikehitetä kaupunkia siinä mielessä, että joka ikinen pläntti on niin kuin yliajateltu. Onko Pilvi samaa mieltä? Joo, kyllä mä oon aika samaa mieltä. Ja ylipäänsä yleensä kai sellainen viisaus on, että harvoin mekään matkustetaan jonnekin tehdäksemme asioita, joita kaupunkilaiset siinä kyseisessä kaupungissa eivät itse tekisi. Et se on usein aika kiinnostavaa niissä paikoissa, että mitä ikään kuin natiivit. Mä oon esimerkiksi tämä käyttämäni Hietsun hiihtoesimerkki, niin kun tämä koronarajoitukset poistuvat, että ihmiset voivat matkustaa, niin minusta kannattaa perustaa kyllä jotain tämmöisiä hiihtopaikkoja joka talvi lapsille ja matkailijoille kokeille hiihtoa elämässä ensimmäistä kertaa, ainoa kaupunki, missä voit hiihtää keskustassa, tämän tyyppisiä asioita. Mutta se, mikä oli tuossa minusta Mari Vaattavaralla toinen tärkeä, kun hän puhui tulevista sukupolvista ja vastuusta, niin se on ehkä toinen sit kaupunkisuunnitteluun kyllä liittyvä. Ja siinä minusta Tuomaks nosti ihan hyvin jotenkin, sä johonkin tartuin, mulle tuli mieleen, että 90-luvulla oli se riski, että tehtiin yhtäkkiä näitä lasikuutioita. Me ei olla kukaan oltu niistä päättävästi, me voidaan tätä nyt oikein haukkua kunnolle. Minusta näytti siltä hetken aikaa, että yksi sukupolvi rakentaa tosi monta hyvin samannäköistä taloa. Ja se on semmoinen, mitä pitää koko ajan miettiä, että ei voi ottaa niin kuin liikaa tilaa 5 vuoden aikana samanlaisille rakennuksille keskeisillä paikoilla, koska sitten se kerroksellisuus saattaakin niin kuin hävitä. Mä oon vähän yllättynytkin, että tässä keskustelussa ei ole vielä noussut, kun puhutaan metropolikilpailusta ja vetovoimasta, millään tavalla arkkitehtuuri esiin, koska se on kiinteistöstrategiassa kaupungilla aika vahvasti siellä esillä, kun puhutaan tästä vetovoimasta, niin siellä sanotaan, että kaupunki hyödyntää arkkitehtuuria, muotoilua ja taidetta vetovoiman kehittämisessä, niin Risto, millä tavalla? Tulikohan minusta nyt tämmöinen puolustaja tässä keskustelussa, mutta kyllä esimerkiksi Oodi on hyvä esimerkki siitä, jota tullaan katsomaan maailmalta. Se on saanut hirvittävän määrän huomiota, sitä tullaan tänne. Ja sitten kun tullaan tänne, niin täältä löydetään monia muitakin paikkoja. Ja sitten täältä löytyy sellaista vanhaa rosoisuutta. Otetaan esimerkiksi tuo Tukkutorin alue, niin se on tosi kiva vaja viihtyisä paikka. Siellä on kivoja ravintoloita ja tämän tyyppisiä asioita. Eli että kyllä täältä löytyy tällaista erilaisuutta, tai erilaisia paikkoja, löytyy paljon monia muitakin, ja sitten tämä koko kaupunkisuunnittelu on alueita, esimerkiksi Konepajan alue mä haluan nostaa yhtenä semmoisena hienona alueena, jota käydään niin kuin ihailemassa, tai Arabian ranta julkisenne taideteoksine. Tarvittaisiko me enemmän tämmöistä niin sanottua wow-arkkitehtuuria, vai onko sen aika jo mennyt, onko se menneen talven lumia? Ei ole varmastikaan menneen talven lumia, että sitä varmaan tarvitaan, että siihen voidaan varmaan vielä sen viimeisenkin kysymyksen yhteydessä palata. Tuomas. Se wow-arkkitehtuuri on semmoisessa, että pitää jotenkin niinku ihmisiä niinku hämmentää jollain ihmeellisillä suurellisuuksilla, ja tätä huomiotalousmeininkiä, niin se alkaa olla vähän sen niinku post-festum, mutta kyllähän hyvä arkkitehtuuri ja näyttävä arkkitehtuuri on aina ajanmukaista, että tämä on se juttu, että kaupunki nyt näissä tavoitteissa, niin sitten on seurannut se, että yritetään tehdä arkkitehtikilpailuja, antaa kilpailujen kautta ikään kuin hankkeita mennä eteenpäin. Mutta minulla oli sellainen toinen asia, mikä tässä nyt muiden puheenvuoroissa tuli esiin, joka oikeasti inspaa se rososuuden hakeminen, niin siinä taas niin kuin mun mielestä avain on se, että me maltetaan olla suunnittelematta ihan valmiiksi asioita. Ja kaupungin standardit, kun lähdetään kunnostamaan vanhoja rakennuksia, niin se on vähän niin kuin ylikunnostavaa välillä. Että jos pystyttäisiin niin kuin ikään kuin vaan sallimaan tämmöisiä niin kuin Lapinlahden tapaisia yksiköitä, että ne jää jollain tavalla, keksitään hallintotapa, että se voi niin kuin ikään kuin kehittyä omana itsenään, niin sillä voi olla, niin kuin, syntyy semmoisia erityispiirteitä, jotka on kiinnostavia. Enkä mä nyt sano vaan pelkästään tämän tilan, vaan niin kuin vaikka pienessä mittakaavassa lähiöissä ja muualla, että jätetään jotkut asiat niin kuin, vähän niin kuin rempalleen, koska se on just se hohdokas. Et tällä hetkellä esimerkiksi kaupungin sisäisessä muuttoliikkeessä niin kuin itä-helsinkiläisiin lähiöihin muuttaa ihmisiä itäistä kantakaupungista, jossa hinnat on kauhean korkeita, niin juuri tästä niin sanotusti kulttuurihakoisesta porukasta, niin se lähiöiden rososuus on se kiinnostava piirre. Halvat hinnat ja sitten, että se ei ole niin, kuin niin sliipattu ja valmiiksi tehtyä niin kuin kantakaupunki pukkaa olemaan. Niin
Ja voisin ehkä kuvitella, että tämä on varmaan semmoinen asia, mikä myös jakaa mielipiteitä aika paljon kaupunkilaisissa, ja se paine sitten taas kohdistuu teihin päättäjiin, kun osa varmasti arvostaa tällaista rempalleen jättämistä tiettyyn rajan asti, ja osa ei. Se menee aina kulttuuriväki ensin, sen perusteella tulee mainosväki, kyllä, ja kyllä, sitten kyllä. Tulee porvarit perässä. Tiedän, että tässä oli Mialla ja muillakin ajatuksia vielä, mutta otetaan, ettei unohdeta meidän yleisöä, niin katsotaan tässä vaiheessa tuonne viestivirtaan päin Facebookin ja YouTuben viesteihin. Ville, onko siellä Metropoli herättänyt keskustelua? Itse asiassa kyllä on aika hyvinkin. Mä voisin lukea kaksi, ei varsinaista kysymystä, vaan kommenttia, toinen YouTubessa ja toinen Facebookista. Ensimmäinen, että miksi puhutaan kansainvälisestä kuvasta eikä siitä, millaisessa kaupungissa me helsinkiläiset halutaan asua. Kyllä ne ulkomaalaiset sitten seuraa, kun täällä on hyvä kaupunki. Ja sitten toinen kommentti on, että kaupunkiluonnon arvostus ja kulttuurihistorian säilytys ensin. Helsinki tuhoaa omaa historiaansa rakennusvimmassaan parhaillaan. Niin surullista. Kiitoksia, ja tietysti meidän ensimmäinen osio pyrki vastaamaan siihen, että minkälaisessa kaupungissa me haluamme asua, ja tämä oli ikään kuin jatkoa sille tämä metropolikeskustelu. Mutta jos tartutaan vielä tuohon jälkimmäiseen kommenttiin, koska se johdatti meidän ajatukset siihen Sirpa Pietikäisen puheenvuoroon, hän puhui myös siitä kulttuuriperinnön ikään kuin unohtamisesta ja huomiotta jättämisestä, ja Suomessa me ei ole tätä oikein osattu tehdä oikein, niin Mia, mitä sinä ajattelet, onko todella näin? Otatko tämän kritiikin vastaan, mikä sieltä Pietikäiseltä tuli, ja tästä äskeisestä kommentista? No kyllä mä otan sen silleen vastaan, että me ehkä välillä jätetään asioita korjaamatta, jotta ne niin kuin vähän silleen omia aikojaan, koska korjausvelkaa kuitenkin Helsingillä jonkin verran on. Ja sitten nähdään sellaisia niin kuin traagisia jotenkin rapistumisia, että asioita ei voi edes enää korjata tai se on niin kuin, ne kustannukset on niin ylivoimaisia, että sitten puretaan. Ja sitten ehkä välillä ei myöskään niin kuin osata asettaa arvoa sille toiminnalle, mitä sitten taas niin kuin joissain paikoissa syntyy, että koska se ei niin kuin ole ehkä rahaliikenteeltään niin suurta, niin sitten ei aina nähdä sitä arvoa, mutta mä olisin itse asiassa halunnut vastata sun asettamaan kysymykseen Tuomakselle, kun kysyit, että tarviiko Helsinki wow-arkkitehtuuria, niin mä haluaisin vastata, että Helsinki tarvitsee maisema-arkkitehtuuria. Että se on asia, jota meillä puhutaan niin kuin ihan liian vähän maisema-arkkitehtuurin merkityksestä, ja me käytetään maisema-arkkitehtuuria ihan liian vähän. Konkreettinen esimerkki? No konkreettinen esimerkki, esimerkiksi se, että Etelä-Satama, joka on nyt todella puhuttu alue, että siitä kun laivaliikenne loppuu ja mitä sille alueelle tapahtuu, niin nyt kun me lähdetään tällaisella sijoitusvetoisella hankkeella sitä kehittämään, niin me tullaan näkemään sellaista kehitystä, joka kuitenkin menee niiden niin kuin sijoittajien voiton tavoittelun ehdolla, kun sen sijaan kaupunki voisi itse maisema-arkkitehtuurisesta lähtökohdasta tehdä suunnittelua, tehdä kilpailua, katsoa minkälaista aluetta voitaisiin saada aikaan ja sen jälkeen tarjota sitä rakentamista yksityisille. Niin, tätä kritiikkiä on esitetty, idea, konsepti, kilpailu alkaa peräti ensi kuussa oikeastaan jo, ja se on ulkoistettu rakennus- ja kiinteistöyhtiöille, ja tätä on arvosteltu aika kovin, sanoi Ristola oli tähän sormi ylhäällä. Minun mielestä se on hyvä tapa edetä joissakin hankkeissa, kuten tässä Etelä-Sataman hankkeessa, ja mä perustelen sitä, että jos me ollaan jossain oltu huonoja, niin me ei ole osattu hyödyntää kumppanuuksia, mä tarkoitan nyt kumppanuuksia laajasti niin yritysten kanssa kuin asukasyhdistysten kanssa ja monien muiden tahojen, erilaisten muiden yhdistysten kanssa, niin sitä mä kannatan tässä. Ja mun mielestä, jos sitä tehdään, annetaan näiden yrittäjien tai yritysten tehdä yhdessä siitä, niin mä uskon, että sieltä tulee paljon enemmän. Me annetaan periaatteet, minkälaisia periaatteita tässä tehdään, niin sieltä voi tulla hienoja ideoita, ja usein tuleekin hienoja ideoita näistä tämmöisistä kilpailujen kautta. Eikö siinä ole sellainen vaararisto, että me ikään kuin ulkoistetaan meidän kansallismaiseman suunnittelu kaupallisille toimijoille? Miten vastaat tähän kritiikkiin? Kyllä kaupallisetkin toimijat voi tehdä hyvää jälkeä minun mielestä tässä maailmassa. Ei se sitä tarkoita. Mä en usko siihen, että me annetaan meidän esimerkiksi omien arkkitehtien tehdä kaikki, vaan kyllä me tarvitaan näitä kumppaneita tähän mukaan tähän suunnitteluun ilman muuta. En näe, mun mielestä toi on ehkä vähän semmoinen teenäinen kysymys ja hyvin populistinen kysymys, että tässä niin kuin ulkoistetaan. Mehän tehdään parempaa kaupunkia. Eikö se ole hyvä, että parempaa kaupunkia tekee myös yritys? Onneksi moderaattorilla on aina lupa kysyä populistisia tyhmiä kysymyksiä. Tämä on hyvä keskustelu, aletaan tästä kierros, mutta tämä johdattaa myös meitä siihen seuraavaan osallisuusteemaan hyvin, mutta tässä oli kaikilla vielä lyhyt kommentti tähän, niin Pilvi ensin. Mä
jos teillä oli välitön kommentti Ristolle, niin anna mielellään kollegoille. Ole hyvä, Tuomas. Joo, siis en mä ainakaan kuvitellut tai en usko olleeni tekemässä päätöstä, että me ulkoistetaan kaavoitusta ja kaupunkisuunnittelua näille yrityksille. Tuo kilpailu on luonteeltaan siis sellainen, että me saadaan nämä yritykset ikään kuin palkkaamaan mahdollisimman hyviä arkkitehtejä tekemään ratkaisuja, joita me ehkä sitten mahdollisesti hyväksymme tulevaan joltakin osin rusinat pullasta periaatteesta niin kuin kokonaisuutena sitten siihen kaavaan, mikä tulee olemaan se loppuratkaisu. Mä oon samaa mieltä Miian kanssa siitä, että meidän pitää miettiä sitä kokonaisuutena, ei vain yksittäisiä rakennuksia, se maisema ja se toimintakyky ja se, mitä se tarkoittaa meille niin kuin kaupunkikuvallisesti, mutta me poimitaan niitä ideoita niistä suunnitelmista, mitkä tämä kilpailu tuottaa. Ja se, siinä on se etu suhteessa sellaiseen kilpailuun, että siinä ei ole mukana ollenkaan toteuttajat, niin on se, että ne toteuttajakandidaatit maksaa aika paljon niille firmoille, jotka suunnittelee, ja sitten toisaalta me tiedetään, että ne hankkeet, joita ne sinne yrittää viritellä, niin ne on toteuttamiskelpoisia. Miia, lohduttaako herrojen vakuuttanut? Ei missään nimessä, mähän en ollut mukana tekemässä näitä päätöksiä, ja niin kuin on myöskin itse sen perusteella hyvin huolissani sekä Etelä-Satamasta että Elilin aukiosta, joka on toinen, että kuitenkin kun lähdetään tällä sijoitusvetosella muodolla, niin silloin aina kuitenkin tulee ne vähemmäisraamit, jotka tekee siitä niin kuin sijoittajille toteuttamiskelpoisia. Ja silloin se tarkoittaa usein niin kuin tietyn korkusta rakentamista tai tietynlaisia niin kuin toimintoja, jotka toivotaan sinne. Itse olisin toivonut ja toivoisin, että me kuitenkin lähdettäisiin enemmän sellaiseen, etenkin kun ollaan tällaisissa niin kuin niin ikonisissa paikoissa, niin lähdettäisiin kuitenkin ehkä kaupungin suunnittelu ensin ja sen jälkeen. Tuomas, vedetäänpäs hetki henkeä. Tämä on hyvä keskustelu, mutta tämä seuraava puheenvuoro, alustuspuheenvuoro, Pilvikin voi hetken pitää tuon ajatuksen mielessä vielä, niin tämä seuraava puheenvuoro liittyy aivan kiinteästi tähän keskusteluun, koska se johdattaa meitä siihen kysymykseen, että kenen ehdoilla tätä Helsinkiä rakennetaan ja kehitetäänkö sitä rakennusyhtiöiden kovan rahan ehdoilla vai osallisuuden ja kaupunkilaisten ehdoilla vai miten. Ja tähän seuraavaan osioon, joka pohtii näitä kysymyksiä, niin meitä virittelee alustuksellaan Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen THL:n yhdenvertaisuus- ja osallisuusyksikön tutkimuspäällikkö Anna-Maria Isola. Kaupunki on meidän yhteinen hyvä, joka rakentuu siitä, että asukkaat voi hyvin, meillä on hyvä ilmapiiri ja että kaupunki on elinvoimainen. Se yhteinen hyvä lisääntyy siitä, että ihmiset kokee osallisuutta, merkityksellisyyttä siitä, että kuuluu siihen kaupunkikokonaisuuteen. Ja kaupunki on just se rakenne, joka tarjoaa niitä paikkoja ja tilaisuuksia, joissa merkityksellisyyden kokemus voi rakentua ihmisten välisissä kohtaamisissa, katseissa ja siinä, että tehdään yhdessä asioita. Merkityksellisyyden kokemus on siitä tärkeä asia, että se valaa ihmiseen uskoa esimerkiksi siihen, että kannattaa vaikuttaa. Tiedetään, että ihmiset, jotka uskoo omiin mahdollisuuksiinsa, myös useimmin sanoo toiveensa, tarpeensa ja tavoitteensa ääneen. Ja siitähän sitten seuraa se, että he myös saavuttaa ne tavoitteensa paremmin kuin he, jotka jää hiljaisiksi siksi, etteivät usko omiin vaikutusmahdollisuuksiin, eivät jaksa tai ehdi osallistua keskusteluun. Nämä kaikki hiljaisetkin ajatukset on kuitenkin täysin mahdollista saada näkyviin ja kuuluviin sillä tavalla, että ne palvelee kaupunkilaisten valitsemien luottamushenkilöiden, siis kaupunginvaltuutettujen päätöksentekoa. Luovassa toiminnassa voidaan toiminnan ohessa saada sanallistettua sellaisia asioita, jotka on aikaisemmin jäänyt täysin hiljaa. Voidaan lähteä kehittämiskävelyille asuinalueelle ja kun nähdään paikkoja, niin ihmisillä nousee mieleen ehdotuksia, mitä voisi tehdä. Oppilaat voi kysyä kotona maahanmuuttajan vanhemmiltaan, jotka ei ehkä osaa suomea kovin hyvin, että mitä he tarvitsevat ja toivovat. Ja kun he tuovat sitten näitä ajatuksia kouluun, niin koulussa voidaan miettiä, miten niitä viedään eteenpäin. Työpajoissa ohjaajat voi yhdessä osallistujien kanssa keskustella ja kätilöidä ideoita ja kehittää niitä eteenpäin. Kaiken kaikkiaan erilaisissa kohtaamisissa kertyy valtavan paljon tietoa, jota voidaan
oppia keräämään yhteen sillä tavalla, että sitä voidaan hyödyntää myöhemmin siinä, että esimerkiksi millaisia avoimia tiloja tarjotaan kaupunkilaisille tai miten palveluja työstetään yhdessä asukkaiden ja asiakkaiden kanssa. Kenen ehdoilla Helsinkiä viedään eteenpäin? Ja miten turvaatte sen, että näiden ihmisryhmien ääni tulee kuuluviin? Kiitoksia Anna-Maria Isolalle erinomaisesta alustuksesta. Niin kuin sanoin, se johdatti ja jatkoi suoraan tuota äskeistä keskustelua. Tämä oli tämmöinen pieni erätauko ehkä täällä tuota Lapinlahdessa. Kenen ehdoilla Helsinkiä viedään eteenpäin? Otetaan se kysymys ensin, Pilvi. Joo, jotenkin päättäjänä on aina ajatellut, että semmoinen johtotähti pitää olla lähtökohtaisesti omassa ajattelussa, että kaupunki kuuluu kaikille. Ja sitten pitää aina miettiä jo kaikissa kysymyksissä, että miten se voisi toteutua. Ja koko sen ajan 10 vuotta, kun olen itse ollut mukana, niin me on yritetty hakea tapoja, joilla nimenomaan niin kuin huutamalla koviten ei vain saisi ääntään kuuluviin, vaan että Helsingissä olisi niin kuin kykyä kuulla hiljaisempia signaaleja, ehkä asukasraateja, osallistuvaa budjetointia. Ne on aika pieniä askelia vielä, mitä me on otettu, mutta me ollaan musta siinä oikeassa suunnassa. Olen niin kuin iloinen siitä, että näen, että sellaiset, mitä me niin kuin ideoitiin 8 vuotta sitten, niin on pikkuhiljaa lähteneet toteutumaan. Ja se, sit kun ne muutama hyvä esimerkki tulee, niin se tuo ihmiselle sen tunteen, että täällä oli ihan oikeasti merkitystä. Tämä on siksi niin tärkeää Helsingissä, kun me ollaan niin iso kaupunki niin kuin päätöksenteon näkökulmasta. Mä aina sanon, että Helsinki on metropoli kaikella muulla oikeastaan mitattuna paitsi asukasluvulla. Me omistetaan tosiaan paljon maata, meidän budjetti on 10% valtion budjettitasosta, me omistetaan, meidän niin kuin tase on toistakymmentä miljardia, niin tavallaan jos ajatellaan, että tätä päätetään niin kuin yhdellä valtuustolla, niin se väistämättä johtaa siihen, että sitten nämä niin kuin osallisuuskysymykset täytyy ratkoa myös muilla tasolla kuin pelkästään valtuustossa tämän päivän maailmassa. Yksi sellainen heikko signaali, jota on itse kuullut, on tällainen, että yhä enemmän kaupunkisuunnitteluun on viime vuosina tullut tendenssi markkinavetoisuudesta ja taloudellisen kehityksen arvostamisesta, koska tämmöiselle kulttuurille ja elävälle kaupunkikulttuurille toiminnalle on vaikea asettaa hintalappua. Jos vedetään todella mutkat suoraksi, että kova raha vie enemmän kansalaistoiminta vikiseen. Tunnistatko sinä tällaisen tendenssin? No, trendejä on aina vaikea sanoa, kun on oma rajallinen kokemus 10 vuodessa, mutta kyllä meidän niin kuin täytyy koko ajan olla aika tarkkana ja kyllä mä jossain määrin tämän niin kuin tunnistan. Mä en ole täysin eri mieltä Ristonkaan siitä, että kaupungilla pitää olla kumppaneita, että ei me missään umpiossa tietenkään eletä, me ollaan osa isoa maailmaa, mutta kyllä tämä case Lapinlahti oli itselleni esimerkiksi semmoinen niin kuin esimerkki siitä, että alue, johon on just ehkä syntynyt aika paljon kaikenlaista ideointia, jonka vieressä on Maria, joka me on saatu toimimaan, niin tavallaan, että lopulta meillä on kilpailu, johon tulee yksi osallistuja, niin se ehkä kertoo, että sen kilpailussa jotain ei ehkä mennyt niin kuin piti, ja oli hyvä, että se vedettiin sitten tavallaan peli hetkeksi vähän erätauolle ja katsotaan, että löytyisikö ikään kuin moninaisempi ratkaisu, joka paremmin huomioi sitä semmoista niin kuin ääntä, mikä selvästi tästä alueesta oli lähtenyt liikkeelle. Ja kyllä tämä Etelä-Satama Tuomas on kuitenkin yksi keissi, joka on herättänyt vähän tämmöisiä epäluuloja. Mitä Mia tässä nosti ja sulla oli siihen ajatus? Niin, eikö mä olin sanomassa sitä, että kyllähän niin kuin tavallaan niiden kilpailujen ratkaisemista niin kuin yhdessä samassa pöydässä tehtiin, vaikka teillä oli toisenlainen ehdotus siitä, että ensin olisi arkkitehtikilpailu siitä museosta, eikä niin päin, että ensin tutkitaan isompana kilpailuna, että mitä kaikkea sinne voi tulla, ja sitten sijoitetaan se museo. Mutta yhtä kaikki, niin mä yritin sanoa sitä, että olitte mukana sitä kilpailua kuitenkin laatimassa, ja yhdessä varmaan tässä seuraavaksi täytyisi keksiä se, että saadaan sieltä niin kuin oikeasti hyvät tulokset ulos. Mitä mieltä oli tästä peruskysymyksestä, että viedäänkö, jos kysytään, että kenen ehdoilla Helsinkiä kehitetään, niin onko sinne pesiytymässä tämmöinen tendenssi ja suunta, että markkinavetoisuus jyllää enemmän kuin aikaisemmin? Mun mielestä, kun mä olen 20 vuotta mukana, niin itse asiassa että kansalaisosallistumista, vaikka vaikutelma on toinen ehkä monella, niin sitä kuunnellaan kyllä paljon enemmän kuin aikaisemmin. Et meillä joka tapauksessa niin kuin kerätään osallistumisen kautta enemmän dataa ja sitä yritetään sovittaa siihen päätöksentekoon. Mutta se, mikä on musta terve ilmiö, on se, että kun sitä on ruvettu enemmän kuuntelemaan, niin sitten tietysti niin kuin vaatimus on kasvanut sen myötä vielä. Eli niin kuin on legitiimiä vielä vaatii sitä entistä enemmän. Ja mä oon sitä mieltä, että meidän päättäjien tehtävä on yrittää voimakkaammin niin kuin käydä sitä keskustelua ihmisten kanssa, kulloisessakin kysymyksessä mahdollisimman pitkälle. Mutta sitten tulee vastaan siis sellaisia tilanteita, että ihmiset on eri mieltä asioista myös. Et meillä on niin hyvä esimerkki, just ajankohtainen tämmöinen, että meillä voi olla, niin kuin, tehdään päiväkotia jonnekin, osa ihmisistä haluaa, että ympäristön takia sitä ei tehdä, siihen vaihtoehtoa ei löydy,
Ja sitten tavallaan meillä on vastakkain siis kunnallinen päiväkoti, sen tekeminen ja sitten se ympäristö. Voidaan ottaa kumpula tässä kohtaa vielä enemmän pöydälle, mutta jos kysymys oli lyhyesti vielä yhdellä sanalla, Tuomas, että kenen ehdoilla rakennetaan, kenen ehdoilla kehitetään, niin mikä on sinun vastaus? No kansalaisten ja ihmisten tietysti. Me ollaan ihmisten valitsemia, meidän täytyy edustaa sitä mieltä, mitä ihmiset on. Risto. No niin, mä jatkankin tästä sitten heti, että miten me kuullaan kansalaisia. Ja koska tykkään konkretiasta, niin otan konkreettisen esimerkin tämmöisestä, kun vetoaja voimaa Mellunkylää liike, joka löytyy muun muassa netistä, kun googlaatte, mitä kaikkea siellä on tehty, tai oikeastaan se on semmoinen foorumi, joka on syntynyt niin, että se ei ole syntynyt kenenkään päätöksellä. Siihen ei ole poliitikot tehnyt ensimmäistäkään päätöstä, mutta siellä törmäävät yhdessä, siis törmäävät positiivisessa mielessä yhdessä, ensinnäkin asukasyhdistykset, sen alueen, Mellunkylän alueen järjestö, siellä on Kontu muun muassa mukana jalkapalloilijana pilville tämä, ja sitten, siellä on kirkko mukana, siellä on mesäätiö mukana, joka on nimenomaan nuoriin ja lapsiin kohdistuva, ettei siellä tapahtuisi syrjäytymistä kohdistava. Siellä on kidesäätiö viimeisenä, siellä on poliisi, kirkko ja sitten ja virkamiehet, kaupungin virkamiehiä niin tuolta sote-toimialalta, ja myös tuolta kulttuuri- ja vapaa-ajan toimialalta ja samoin kaupunkiympäristöstä. Ja sitten mikä yllättävintä, siellä on meitä poliitikkojakin muutama. Kaikki poliitikot ovat tervetulleita, siellä on niin kuin open doors, kuka tahansa voi tulla tähän hommaan. Ja se on oikeasti tämmöistä yhdyskuntatyötä, termi, joka on hyvin hieno, taikka hieno termi. Millä tavalla, Risto, se heidän viestinsä sitten välittyy päätöksentekoon vai välittyykö? Se välittyy hyvin päätöksentekoon, koska ensinnäkin on tärkeää myös, että se menee sinne valmisteluun, kun kaavoja tehdään. Niin järjestetään tämmöisiä foorumeita, jonne on kaikki alueen asukkaat kutsuttu, ja siellä käydään sitten keskustelua, ja sinne on ollut hyvät osallistumisprosentit myös siltä alueelta, että siellä on ollut paljon väkeä näissä foorumeissa, ja viesti menee sekä virkamiehille että poliitikkoille samoissa paikoissa. Eli tässä on olennaista myös se aika, että on ymmärrettävä, milloin on mahdollista vaikuttaa. Kyllä, ja se tulee siellä sitten tiedoksi näissä meidän kokouksissa, tapaamisissa, ne kokous on huono sana tässä, ne on tapaamisia, missä ehkä tämä voisi olla yksi tämmöinen best practice, mitä voisi olla kätilöimässä levittämässä muuallekin. Ensin oli Miialla ja sitten Pilvi. Mia. No mun mielestä tämä Riston kuvailema osallisuustapa on todella hyvä. Ja just tällaisia esimerkkejä me kaivattaisiin lisää, tällaista just osallisuutta me kaivattaisiin lisää, koska liian usein me kohdataan sellainen tilanne, että me ollaan tavallaan jo siinä niin kuin viimeisissä päätösvaiheissa jonkun niin kuin hankkeen tai kaavan suhteen, ja sitten vasta ollaan niin kuin ymmärretään siellä alueella, että hei, mitäs täällä tapahtuu, eihän mä haluta tätä yhtään, ja sitten tulee niin kuin tuhansien ihmisten adressi, ja tavallaan ne virkahenkilöt, jotka on ollut valmistelemassa asiaa pitkään, ei ole ehkä niin kuin sitten kuullut sitä viestiä siinä vaiheessa, kun olisi paras aika vaikuttaa. Mutta sanotko, että se on ikään kuin ihmisten vika jotenkin, en että he herää liian myöhään vai? En missään nimessä sano, vaan nimenomaan, että just tällaista prosessia, jossa niin kuin osallistetaan mahdollisimman paljon ihmisiä mahdollisimman aikaisessa vaiheessa, sitten ennalta ehkä se, että ei tarvitse tulla just tällaisia tilanteita. Mutta mä sanoisin, että tarvitaan vielä enemmän työkaluja kuin just tällaisten niin kuin avoimien ovien foorumit. Me tarvitaan välillä myöskin sellaista, että me etsitään erilaisia ihmisiä, jotka asuu alueella, koska kaikki ei kuitenkaan tule tällaisiin tilaisuuksiin, kaikki ei niin kuin koe niitä omakseen. Et esimerkiksi sellainen Femma Planning, joka on tällainen feministinen kaupunkisuunnittelu, yritys, niin heillä on tosi paljon myöskin tällaisia ajatuksia niin kuin erilaisista ja tällaisesta niin kuin kaupunkimaantieteilijä perspektiivistä, että miten lisätään osallisuutta just vaikka sillä, että liikutaan vaikka lähiostarilla tai niin kuin jossain tällaisessa, mutta myöskin aktiivisesti etitään niitä mielipiteitä. Risto oli tähän lyhyesti sitten, Pilvi. Joo, hyvin lyhyesti. Mia on oikeassa, että sinne pitää saada myös ne, joiden ääni ei normaalisti kuulu, jotka ovat niitä hiljaisia. Mm. Ja sitä varten siellä on toimijana muun muassa kidesäätiö, joka tekee töitä maahanmuuttajaperheiden kanssa siellä Kontulan alueella. Ja se on niin kuin tärkeä juttu, hyvää työtä, mitä se tekee. Ja toinen tähän tämmöistä tärkeää työtä tekee on myös poliisi. Ne poliisit, jotka sillä alueella liikkuu, niin ne näkee sitten niitä ongelmia, mitä siellä on. Miten, Pilvi, sinun mielestäsi pitäisi vahvistaa ja kehittää näitä osallistamisen keinoja? Ja tämä, mitä Mia ja Risto nostivat esiin, niin saada niiden hiljaisimpienkin ääntä kuuluvia.
Meillä tässä on kaksi teemaa, osallisuus ja sitten kansainvälinen pääoma. Mä vaan sanoin, se osallistuu sitten kansainvälisestä pääomasijoitustoiminnasta. Tähän ihan jo siinä alussa sanoin, että tämä hiljaisten signaalien kyky kuulla ja etsiä niitä ihan systemaattisia mekanismeja, se on parantunut Helsingissä ja sitä on tehty. Ja se on ollut aktiivista työtä, että musta sekin kannattaa aina sanoa, että niitä on haettu kyselyjä, raateja, sen tyyppisiä tavallaan, jotka ei edellytä sitä, että joku itse aktiivisesti ottaa yhteyttä. Mua on itseäni kiinnostanut tosi paljon osallistuva budjetointi, jo sitä vähän niin kuin teoreettisesta. Mä muistan, kun Tuomas Wahlgren ja Karin Taipale niin kuin meidän demariporukoissa toi joskus 10 vuotta sitten kovasti Brasilian esimerkkejä ja mistä nämä silloin 80-luvulla lähti. Ja mä ajattelen kuitenkin, että kun ihmiset pääsevät päättämään myös vähän rahasta, niin se on konkreettista. Siinä tulee myös niin kuin kysymys, että valitaan jotain pois, jotain tilalle, jotka on niitä ihan oikeita kysymyksiä. Ja tätä paneelia varten kävi vähän katsoa, että mitä siellä niin kuin Brasiliassa on huomattu, kun ne on kuitenkin jo 10% voi olla jonkun kaupungin budjeteista, jotka menee tämmöisten kansalaisosallisuuden kautta. Niin ne yleensä johtaa siihen, että käytetään enemmän rahaa terveyteen, yleiseen viihtyisyyteen ja koulutukseen. Et nämä on niitä asioita, joita ihmiset sitten rupeavat painottamaan. Ja meille on hirveän kiinnostavaa, että Helsingissä meillä on yksi kierros ollut. Siitä me opittiin jonkun verran, että tietyt alueet oli hirveän paljon aktiivisempia kuin toiset, ja nyt me tasapainotetaan tätä. Mutta tämä on se suunta, johon mä menisin, jossa, ja nyt me tehdään se suurpiirien alueella, meillä on stadiluotsit katsomassa, että näitä aloitteita tulisi kaikkialta, 9 miljoonaa käytetään tätä kautta. Sitten mä saan siihen rahajuttuun sanoa sen verran, että nyt meillä on musta aika kriittinen tilanne ehkä maailmassa siinä, että meillä on hirveästi ikään kuin pääomia, jotka etsivät kotia. Tämä niin kuin globaali koronaelvytys on tuonut tavallaan vähän uudenkin ilmiön. Ja kaupungeissa on tietysti paljon asioita, joissa arvo säilyy, kiinteistöt ja niin edelleen. Ja se, että meillä on niin kuin oikeanlainen tasapaino siinä, kun meillä on kumppaneita, että meidän ehdot ovat sellaisia, että kaupunki on sitten se, joka päättää demokraattiset päätöksentekijät, ja että meillä on myös pitkä näkymä tulevaisuuteen. Me kannetaan niin kuin vastuu myös siitä 100 vuoden päästä tavallaan olevasta kaupungista jollain tasolla, ja tämä on hirveän tärkeä, kun mietitään omistusmuotoja. Nämä kuulostaa kaikki oikein hyviltä, mutta Tuomas, mitä sä sanot niihin huoliin? Että onko tämä kaikki nämä osallistamisen monet keinot, joita meillä on paljon, monet väylät, onko se kuitenkin jossakin määrin semmoista näennäisdemokratiaa? Kuullaan, mutta ei kuunnella, koska se viesti, mitä itse ainakin on kuullut monilta, on se, että joo, me ollaan tuotu ajatuksemme näkyviin, mutta ei se vaikuta, ei sitä ole kuunneltu, ei se ole mennyt läpi. Mitä sä vastaat? No, ainahan ei voi kaikkea toteuttaa, mitä halutaan, mutta se, mitä mun mielestä järjestelmän pitäisi oppia, siinä on ollut edistystä, mutta se ei vielä ole kauhean hyvin oppinut, se, että jos ihmiset havahtuu vaatimaan jotain, jota on vaikea toteuttaa syistä, jotka voi olla hyvinkin perusteltuja, miksi pitää esimerkiksi tehdä vaikka päiväkoti, niin se, mitä järjestelmä ei osaa kunnolla tehdä, niin se osaa selittää ihmisille sitä asiaa. Ja sitten mä oon huomannut näiden isojen kaavapajojen kanssa, mitä me ollaan tehty esimerkiksi Roiksessa ja Hertsikassa, missä itse olin mukana, mutta muillakin alueilla, niin siinä on niin tavallaan aikaa ja tilaa, että se tulee se ensityrmistys. Ja sitten käydään se keskustelu, ja sitten lopputulos on jotain muuta kuin se alkuperäinen paperi, että se ihmisten niin kuin ikään kuin osallistuminen vaikutti siihen lopputulokseen, vaikka ei toteutunut ihan niin kuin ne ensimmäiset pahimmat vaatimukset tai jyrkimmät vaatimukset oli. Sitä ei voitu toteuttaa, kun joku oli pakko rakentaa kuitenkin. Mutta miten se rakennettiin ja miten se sijoitettiin, niin jos siihen varataan tarpeeksi aikaa ja se järjestelmä ja poliitikot siinä mukana ja hallinto varsinkin, niin jaksaa kuunnella ja ottaa sen niin kuin pienen tuumaustauon, että miten niitä sovitellaan, niin silloin myöskin se kansalaisten niin kuin eriävät näkemykset, koska ne kovaäänisemmät ei aina edusta sitä koko jengiä, mutta niin kuin niilläkin on pointtinsa, niin on helpompi sovittaa siihen lopputulokseen, jos on aikaa niin kuin vähän aikaa keskustella siitä, mitä sisältää. Käviköhän siellä Kumpulassa, minkä nostit esiin juuri näin, että ei oikein ollut sitä jaksoa sitten sovitella, koska puoluetoverisi sanoi, että uudelleen suunnittelu olisi ollut liian työlästä. Kumpulassa on jotain niin pitkä keise, ettei mahu tähän meidän programmin kulkaas. Mä kävin sen henkilökohtaisesti läpi jokaisen vaihtoehdon, mitä siinä oli, ja mulla oli muutenkin lautakuntaedustajien puolelta lupaus, että muutetaan sitä, jos vaan löytyy tekninen ratkaisu. Mutta siinä on sellainen tilanne, että Kumpula on niin vihersuojeltu koko alue, että vaihtoehtoista tonttia ei pystytty rakentaa sen takia, koska ne on kaikki puistoja ja siellä on liito-oravia ja muita niillä kohdilla, mihin se olisi pitänyt laittaa. Oltiin kaikki todella surullisia. Ja tämän sanon vielä ihan rehellisesti, että se oli vielä ylipuoluepoliittista kerrankin, että ei ollut yhtään puoluetta, joka olisi halunnut vaihtaa sitä paikkaa, jos olisi löytynyt. Mä luulen, tässä vaiheessa kumpulalaiset tukkii meidän viestintäkanavat, mutta kyllä, varmasti näin. Ristolla oli vielä tähän ajatus. Meidän pitää muistaa se, että mikä organisaatio ei yhtään mitään. Vaan ne ihmiset tekee, jotka siellä on. Ja sen takia on äärettömän tärkeää, että me valtuutetut esimerkiksi käydään tapaamassa näitä ihmisiä siellä alueilla. Ja nyt esimerkiksi itse olen huomannut, että nyt minun on monet taloyhtiöiden hallitukset ottanut yhteyttä. Ja siellä käy niitä keskusteluja. Me ihmiset ollaan semmoisia, että jos meitä kuunnellaan ja meidän kanssa jutellaan, niin
sen jälkeen meille tulee niin kuin hyvä mieli, että nyt on ainakin kuunneltu ja sitten voidaan myös perustella, että mitä varten on päädytty johonkin toiseen ratkaisuun. Pitää panna itsensä peliin. Mia. Kiitos. Mä haluaisin tähän lopuksi vielä, eikä hirveän varmaan yllättäen, että vasemmistosta tulee tarve vielä lopuksi sanoa jotain tästä suurpääomasta, josta kuitenkin tässä vielä kysyttiin näitä kytköksiä, niin ehkä mä kuitenkin koen sen niin, että tämä markkinaehtoisuus, joka kuitenkin niin kuin on tullut vähän niin kuin joka puolelle, niin musta hyvästä syystä sitä on yleistetty, ettei tavallaan enää olla sellaisessa, että nyt vaan hyvälle kaverille diilataan tästä tai jotenkin silleen, että pienten verkostojen sisällä pysyy, vaan että niin kuin laajennetaan sitä poolia, mutta mä kuitenkin koen, että se, niin kuin, se tapa, millä se nyt vaikuttaa, on kuitenkin sekä niin kuin poliittisen liikkumatilan että niin kuin ihmisten toiveiden liikkumatilan pienentämisenä, koska se tuo kuitenkin niin paljon sellaisia jotenkin elementtejä siihen, ja etenkin niin kuin, että välillä toivoo, että Helsinki, joka kuitenkin omistaa niin paljon maata, ja näin, että me voitaisiin tavallaan vielä enemmän käyttää omaa harkintaamme, vaikka sitten niin kuin asumisen hinnan muodostamisessa ja tällaisissa asioissa, mutta joka sitten tyssää tähän niin kuin markkinaehtoisuuteen. No, Etelä-Sataman tapauksessa siihen ainakin nyt sitten pitäisi ehtiä vaikuttaa vielä. Katsotaan, onko meillä tullut tähän teemaan liittyen osallisuuteen, kaupunkidemokratiaan, kenen ehdoilla kehitetään yleisöstä kysymyksiä tai kommentteja, Ville? Joo, on paljonkin, ja koska niissä on kaikissa aika lailla sama teema, niin mä otan vapauden vähän vetää niitä yhteen. Eli se oli oikeastaan, mihin Mia päätti. Täällä on esitetty huolta siitä, että toisaalta niin kun kiinteistösijoittajien logiikka, markkinalogiikka ja toisaalta sitten kansalaisyhteiskunnan ääni, niin täällä on esitetty huolta, että se ensiksi mainittu otetaan paremmin huomioon ja niiden ääni tosiaan kuuluu paremmin. Mitä täällä jokainen toi omalta osaltaan esiin, niin mitä te vastaisitte tähän huoleen, että tuleeko kummankin puolen ääni kuuluviin eikä vaan toisen? Hyvä. Kerrataan tämä tärkeä iso teema vielä, Pilvi. Joo, mä ehkä vähän toistankin, mitä sanoin. Että kyllä mä koen, että päättäjällä täytyy miettiä koko ajan, että miltä kaupunki on näyttää 100 vuoden päästä. Ja silloin just kun puhutaan tästä kaupunkisuunnittelusta, ja se on niin kuin isoin vastuu, mitä valtuustolla on, ja se on tosi kiinnostava sellaisena. Ja silloin tällainen niin kuin omistusrakenne, niin täytyy tunnistaa, että mikä omistusrakenne johtaa mihinkin. Et jos tavallaan niin kuin lähtökohtaisesti on jotakin alueita, jota katsotaan, että no se on sama, kuka niitä omistaa, ne kehittyy tietyllä jollain omaloogisuudellaan, niin se voi ehkä näin olla. Sitten voi olla joku tämän tyyppinen kiinteistö, kun esimerkiksi Lapinlahti, jos me ehkä voidaan nähdä, että me halutaan säilyttää sille tietty julkinen mahdollinen käyttö, niin meillä täytyy olla sitten semmoiset ehdot tässä niin kuin mukana. Mutta minusta 100-vuotisuus on hyvä periaate. Mä joudun riitelemään tästä kotona aina toisinaan puolisoni kanssa, joka ei ole politiikassa mukana, koska hänen mielestään mä oon vähän liian jyrkkä välillä joissain näkemyksissäni. Se on mun niin kuin velvoite, että mä oon valittu päättäjä, tämä on tämä rooli. Ja sitten jossain muissa rooleissa ihminen niin kuin arvioi sitten vähän toisella tavalla ehkä. Se 100 vuoden perspektiivi varmaan lisää sitä vastuuntuntoisuutta tässä päätöksenteossa. Miten Risto vastasit näihin katsojien kuulijoiden huoliin? No ensimmäiseksi mä voisin sanoa, että suurin havainto tämän yli 20 vuoden kunnallispoliittisen uran aikana on mulla se, että me kunnallispoliitikot pystytään vaikuttamaan aivan mielettömästi näihin asioihin. Ja mistä se meidän vaikutus tulee, niin se tulee siitä, että miten me osataan vuorovaikuttaa sitten sekä asukkaiden kanssa että meidän kumppanien kanssa. Ja se on vähän myös sitä, Pilvi sanoi jossain vaiheessa, että tällaista tasapainoilua tämänkin välillä, että kyllä mun mielestä täällä taas pohjoismaisessa Helsingissä hyvin niin kuin pelittää kokonaisuutena, että mitään suurta ei ole, mutta että asukkaiden kuuntelu on tosi tärkeä juttu. Ja kumppanuus on toinen, mitä mä korostan kaikissa näissä asioissa. Tuomas. Niin, kun mä aloitin mun kunnallispoliittisen uran kaupunkisuunnittelulautakunnassa, oltiin samassa lautakunnassa Riston kanssa silloin 2000, niin mulla oli kyllä lähtökohtaisesti se ajatus, että gründerit ja tämä kiinteistöbisnes, niin ne yleensä pyrkii vain niin kuin oman etuunsa ja ainoastaan, ja sitä pitää meidän poliitikkojen mahdollisuuksien mukaan koko ajan kontrolloida ja estää. Ja mä edelleen ajattelen ja tiedän, että ne on ahneita ja itsekkäitä ja haluavat vaan voittoa itselleen. Mutta mä oon oppinut sen, että meidän täytyy jotenkin kaupungissa yrittää kuitenkin johdatella ne tekemään niitä asioita, mitä me halutaan niin itse, koska niin kuin kaupunki ei voi omilla rahoillaan, veronmaksajan rahalla toteuttaa tätä koko kaupungin rakentamista. Et hyvin suuri osa sitä joka tapauksessa tapahtuu niiden kiinteistösijoittajien ja rahoittajien rahoilla. Ja silloin tässä on semmoinen kysymys, että mikä on renki ja mikä on isäntä, jos sanotaan tämä asia tällä lailla. Ja meidän täytyy sitä isännän roolia, jota me sitten haetaan selkänojaa vaaleista ihmisillä ja kuunnellaan ihmisiä, jotta ihmiset meitä tykkäisi ja hyväksyisi meidät, niin meidän täytyy niin kuin ikään kuin sitä niin kuin ääntä, sitä isännän ääntä niille kiinteistösijoittajille ja rahoittajille
tuottaa. Mutta me ei voida sanoa niille ei. Tämä on se ongelma. Et me ollaan tehty aika paljon. Esimerkiksi vaikka Etelä-Satamassa tehtiin se kirjaava satamasuunnitelma, joka oli pirun hieno ja halu, mutta kukaan ei toteuta sitä. Et meidän on pakko keksiä ratkaisuja koko ajan edetä niin, että niin kun ne suunnitelmat, mitä me sitten niin kun tehdään poliittisina päätöksentekijöinä, ymmärretään oman vallan, niin meidän täytyy tehdä semmoisia suunnitelmia, mitkä on myös toteuttamiskelpoisia. Otetaan Tuomas vielä Mia ihan lyhyesti ennen kuin mennään viimeiseen kysymykseen. Joo, minusta meillä olisi kuitenkin ehkä vielä vähän varaa ottaa vielä ehkä enemmänkin sitä, jos haluaa sanoa isännän roolia tai päättäjän roolia tai suunnannäyttäjää tai niin kuin tulevaisuuden visionäärisyyttä myöskin niin kuin kaupungin omiin käsiin. Siis eihän me tätä totta kai, eihän me tätä tehdä yksin. Me tehdään se nimenomaan niin kuin kumppaneiden kanssa, me tehdään se kansalaisyhteiskunnan kanssa, me tehdään se kulttuurituottajien kanssa. Mutta ehkä mä taas koen, että me ollaan välillä vähän liian varovaisia ja me vaaditaan vähän liian vähän, että me voitaisiin myöskin vaatia vähän enemmän ja asettaa itse niin kuin suurempia tavoitteita ja sitten löytää niille toteuttajia. Eli ymmärrystä näille katsojien ja kuulijoiden huolille sieltä suunnasta. Hyvä. Nyt me ollaan käyty... Sano yhden esimerkin, missä mä kadun päätöksentekijänä, just kun ei oltu riittävän. Niin... Sano todella... Joo. Tiiviisti. Täällä oli esillä Oodi, joka on superonnistuminen, mutta Oodin ja musiikkitalon välissä oleva puisto on tämmöinen kuuluisa esimerkki siitä. Olen ollut itse kaupunginhallituksessa päättämässä, kun leikattiin vissiin 80% sen rahoituksesta niin kuin kaupunkilaisten ikään kuin viesteillä, että on liian kallis puisto, oli laskettu neliöhinta sille puistolle ja sitten me päättäjät oltiin niin hölmöjä, että me tavallaan tässä kohtaa ei tajuttu katsoa just sinne 100 vuoden päähän, vaan tehtiin sitten halvin mahdollinen ratkaisu. No nyt monet sanoo, että se on kiva, kun se on semmoinen, että voi vaan juosta siitä läpi. No olisi se ollut aika paljon hienompi, jos me olisi rohittu tehdä se päätös, niin kuin sitä meille esitettiin. Ehkä siitä kokemuksesta voidaan oppia näihin tuleviin päätöksiin sitten. Hyvä, nyt me ollaan käyty hyvin paljon eri näkökulmia tästä hyvinvointia tukevasta kaupunkitilasta, kansainvälisestä metropolikilpailusta, osallisuudesta, kaupunkidemokratiasta. Ja kun meidän tämä paneelikeskustelu alkaa vähitellen kääntyä sinne loppusuoralle, tai sanotaanko ainakin viimeisille kierroksille, niin me käännetään katseet paikkaan, jossa oikeastaan kaikki nämä teemat, voisi sanoa, yhdistyvät. Kuten mä alussa kerroin, niin viimeisenä teemana tai kysymyksenä nostamme vielä lyhyesti esiin tämän 180-vuotisjuhlavuotta viettävän Lapinlahden tulevaisuuden. Pieni ihan tiivis kertaus, se päätöksenteko Lapinlahdesta tästä sairaalasta ajautui vähän umpisolmuun viime vuonna aika monenlaisten vaiheiden jälkeen, ja viime kuussa tammikuussa sitten valmistui Helsingin kaupunginhallituksen tilaama selvitys, ulkopuolinen selvitys tämän Lapinlahden sairaala-alueen tulevaisuudesta. Tässä selvityksessä, hyvät panelistit, esitettiin 3 semmoista vaihtoehtoista skenaariota Lapinlahden tulevaisuudelle, ja me haluamme kuulla teiltä nyt sitten, mikä teidän mielestänne olisi niistä se paras ja kannatettavin vaihtoehto. Ja tämä on kuntavaalien kannalta erittäin ajankohtainen asia, koska tuleva valtuusto päättää Lapinlahden kohtalosta. Ja me tiedetään, että tämä asia on monimutkainen. Me tiedetään, että se päätös syntyy vasta seuraavien 3 vuoden aikana. Teidän valtuustoryhmänne eivät välttämättä ole vielä muodostaneet poliittista kantaa siihen asiaan. Toisin sanoen, valitkaa sen perusteella, miltä teiltä henkilökohtaisesti se tällä hetkellä vaikuttaa, jos nyt ja kun pitää nyt jotain valita ja me ymmärretään niin sitten puolestaan, että se päätös voi vielä vaikka elää. Mutta selvitys suosittaa, että perustetaan kiinteistöyhtiö, jota ainakin aluksi hallinnoisi Helsingin kaupunki, mutta teillä on 3 vaihtoehtoa siellä lappuina sylissänne ja valitkaa niistä teidän mielestänne paras vaihtoehto, mitä sille kiinteistöyhtiölle tai sen pitäisi sitten tehdä. Pitäisikö kaupungin kiinteistöyhtiöstä osakeenemmistö, oletuksena 60%, myydä sellaisille sijoittajille, jotka sitoutuvat yhtiölle määritettyihin tavoitteisiin ja tehtäviin? Vai B, pitäisikö Helsingin kaupungin jäädä tämän kiinteistöyhtiön omistajaksi, tukea tarvittaessa alueen toimintaa osoittamalla hankkeeseen liittyvien uudiskiinteistöjen maavuokrat kohteelle tukemaan saneerauskustannuksia? Vai 3. ja viimeinen vaihtoehto C, se on se, että kiinteistöyhtiö tai kaupunki myy nämä saneeratut rakennukset markkinaehtoisesti sijoittajille ilman erityisiä sijoittajia koskevia vaatimuksia, jos näitä ehdot täyttäviä sijoittajia ei löydy. Ja hyvät panelistit, näyttäkää selvästi nyt sitten, mikä on teidän valintanne näistä 3 vaihtoehdosta tänään ja tässä. Olkaa hyvä. Täällä... Mä tiedän. Risto, näytätkö kuitenkin niistä lapuista siitä 3, vaikka... No, mä en voi näyttää, kun ne kaikki on huonoja, koska meillä on vielä paras vaihtoehto, se, mikä oli kaupunginhallituksen käsittelyssä 2016.
me ymmärretään, että sä kannatat sitä. Haastamme nyt valitsemaan näistä parhaan mahdollisen. Mullakin on varaama tähän. Niin. Joku joo, näistä. Mullakin on varaama. Te saatte kaikki perustella lyhyesti, mutta täällä on B-tä kannatetaan ja Riston kannatusta odotetaan. Mä kertaan vielä. Mä en kannata tätä, mitä mä nyt nostan tästä. Nostapa sieltä C-tä. No niin, ja Risto, ole hyvä ja lyhyt perustelu. Mun mielestä pitää palata siihen kilpailutulokseen ja ennen kaikkea siihen muutettuun, joka oli yhteisyritys yksityisen NREPin kanssa ja NREPin ja kaupungin välillä, koska se olisi kaikkein paras osakassopimuksella. Kaupunki pystyy sanelemaan, minkälaisia toimintoja sinne tulee ja hyvin vahvasti vetämään sitä. Ja minun mielestä tämä selvitys ei antanut mitään kunnollisia vastauksia ja se ei ollut niitä selvittäjien vika, vaan se oli se, että hyvä suunnitelma hylättiin jo alun pitäen. Nyt tässä heitetään kaupungin rahaa yli 20 miljoonaa tavalla tai toisella todennäköisesti sitten tähän kuvioon, kun se olisi mieluummin käyttänyt homekoulujen korjaukseen. Ja jos se paluu jostain syystä ei onnistu, niin sitten myydään markkinaehtoisesti sijoittajille. No, sitten katsellaan uudelleen, mutta että mä en usko, että me tehdään näin hölmöjä päätöksiä. B, ja anteeksi, ei B, vaan Mia. Rouva B. Miksi B? Mä taas näen, että tässä ollaan niin kuin nimenomaan löytämässä sellaista niin kuin täsmäratkaisua, joka kuitenkin tälle alueelle tarvitaan. Se on kyllä nyt selkeästi osoitettu, että mikä on kaupunkilaisten tahto tämän alueen suhteen. Ja itse olen myöskin samaa mieltä. Ja mun mielestä tässä on niin kuin hyvä sellainen jotenkin niin kuin yhteisvaikutus tai yhteisarvio siitä, että voidaan rakentaa, mutta ehkä just tämän alueen vähän ulkopuolella ja sitten tavallaan käyttää niitä varoja myöskin sitten taas tämän rakennuksen saneeraukseen, joka sitten taas mahdollistaa ehkä sen, että sellaiset toimijat, yleishyödylliset toimijat, jotkakin tälläkin hetkellä täällä toimii, niin pystyvät jatkossakin täällä toimimaan. Ja mä luulen, että me tullaan näkemään lisää tällaisia tavallaan tämän tyyppisiä ratkaisuja siinä, koska Lapinlahti ei kuitenkaan ole ainoa kiinteistö Helsingin kaupungin omistuksessa, joka tarvitsi kiperästi kunnostusta, mutta jolla ei oikeastaan ole löytämässä niin kuin rahoittajaa sille, mutta kuitenkin yleishyödyllisiä toimijoita olisi löytymässä sinne tiloihin, niin tämä ratkaisu. Ja vaihtoehdossa B, siis kaupunki jää kiinteistöyhtiön omistajaksi. Tuomas. Niin, joo, mä olin vähän huolissaan siitä konsulttiraportista, kun se alkoi, kun mä ajattelin, että pystyvätkö he ratkaisemaan. Tämä on poliittisesti niin kuuma peruna ollut ja vaikea keisi kaikin puolin, koska korjausvelka on todella paljon ja kulttuuritoimijoiden mahdollisuudet maksaa vuokrissaan sitä korjausta takaisin ovat hyvin rajallisia. Mutta ne päätyi loppujen lopuksi aika paljon samaan suunnitelmaan, jonka itse olin hahmotellut aikaisemmin blogeissa ja muissa julkisissa keskustelussa siinä vaiheessa, kun tämä tilanne oli kuuma. Minusta se ratkaisun pitää olla just sellainen kaapelitehdasmalli. Kaupungilla on siis kaapelitehdas kiinteistöosakeyhtiö, joka toimii juuri sillä periaatteella, että kaupunki omistaa sen kokonaisuudessaan. Ja sitten sille on annettu kaupungin puolelta omistajaohjaukseksi tehtävänä tietty käyttötarkoitus, että se edistää kulttuuria ja pyrkii omalla vuokralaistoiminnallaan toteuttamaan sitä. Mutta se, mikä mun mielestä tässä on niin kuin puutteellista, niin en mä pitäisi mahdottomana sitä, että vaikka kaupunki sitä enemmistön omistaa, että sitä voisi omistaa jotkut muut toimijat, jotka ovat mukana ja sitoutuneet tähän taloon. Mutta mä en pidä sitä ajatuksesta, että sinne hankittaisiin sijoittajia, joiden pitäisi saada voittoa sille sijoitukselle, mutta siellä voisi olla sellaisia yleishyödyllisiä toimijoita tai vaikka yrityksiäkin, jotka katsoo, että he haluaa olla mukana kehittämässä tätä kiinteistöä. Pitäisin kuitenkin sen enemmistön kaupungilla ihan vain sen takia, että se yleishyödyllinen lopputavoitus on sitä kautta turvattuna. Hyvä täydennys ja Pilvi nyökytteli vieressä. Joo, sen verran niin kuin katse taaksepäin, että tämän 10 vuoden aikana ei ole yllättävää, että me ollaan niin kuin ehkä Riston kanssa esimerkiksi tässä vähän eri linjoilla, että ei ole 1 ja 2 paperia, jossa musta tuntuu, että on ihan ehdotettukin joltain poliittiselta taholta, että Lapinlahti myydään, ja musta se on ihan mahdollinen poliittinen tavoite. Olen itse ollut joka kerta siitä eri mieltä. Olen nähnyt Lapinlahden tämmöisenä niin kuin silleen Helsingin kruunun jalokivenä, jolle pitää löytää joku muukin tapa kuin, että se myydään korjata. Samaan aikaan me ollaan vähän mokattu siinä, että tämä on kestänyt niin kauan, eli korjausvelka tehtiin pakollisia korjauksia välillä ja niin edelleen, mutta mun mielestä tämän poliittiset erot niin kuin on syytä tunnistaa. Tässä on ollut aina poliittisia näkemyseroja. Sitten mitä tulee tähän ratkaisuun, niin mä oon hyvin samaa mieltä kuin Tuomas, joka ei sekään ole yllättävää näissä kysymyksissä hyvin usein vietämme näitä yhdessä niin kuin miettien, että tähän olisi hirveän hyvä löytää semmoinen ratkaisu, jossa olisi myös muita mukana kuin kaupunki. Monesta syystä, että ei kaikki viisaus asu kaupungin
kaupungin omistamisessa tietenkään. Ja se, minkä takia mä pidän tätä kiinnostavana juuri tällä hetkellä, on, että meillä on tosiaan niin kuin Maria-esimerkki tuossa vieressä, jota mietittiin aika pitkään mallina. Meillä on kaapelitehdas ja sitten meillä on, niin kuin Mia sanoi, aika paljon näitä kiinteistöjä. Eli mä ehkä ajattelisin, että kannattaisi nyt tulevalle valtuustokaudelle ehkä ottaa vähän semmoinen laajempikin strateginen näkemys, että mitä me tehdään näillä meidän kaikilla kiinteistöillä. Ihan ehkä kaikkea ei kannata pitää kaupungin omistuksessa. Sitten on näitä erilaisia malleja. Ja tätä Lapinlahti-yhteisöä mä siinä haastaisin, että oletus tuntui olevan viime syksynä, kun tätä käsiteltiin, että kaikki tuntee hirveän hyvin tämän paikan. Mä vähän testailin omassa esimerkiksi tuttava piirissä, niin suurin osa ihmistä ei edes tiennyt, että nämä puistoalueet on niin kuin avoimia kaupunkilaisille. Että tavallaan pitää olla myös sit sillä lailla jotenkin semmoista niin kuin rehellisyyttä siinä, että kaupunki kuuluu kaikille ja jos me tätä yhdessä kehitetään, niin siihenkin liittyy sitten niin kuin monenlaisia tulokulmia ja näkökulmia, että me ei kehitetä sitä esimerkiksi juuri niin kuin se on nyt. Enkä mä tarkoita, että kukaan sitä ajaisikaan. Ja nykyisessä kiinteistöstrategiassa toki on aika selkeitä kaupungin linjauksia tällä kiinteistöpolitiikalla, mutta Ristolla oli vielä... Niin, mä nyt korostan, että mä en tätä C-vaihtoehtoa kannata, vaan mä kannatan paluuta siihen kaupunginhallituksen käsittelyssä olevaan vaihtoehtoon. Ja siitä pitää saada, jolla me turvataan mieliäryyn toiminta, me turvataan täällä olevien toimijoiden toiminta, kun tehdään hyvät osakassopimukset, mutta kaupungin ei tarvitse siitä maksaa. Ja se, mikä on yllättävää, minulla on monet päättäjät myös vihreistä ja demareista ilmoittaneet, että he olisivat tämän kannalla, mutta kun tästä ei pystynyt keskustelemaan, niin piti tehdä. No, mä en tähän usko, kun me ei mistään Pilvi. Niin paljon keskusteltu viime syksynä. Kiitos. Nyt tuli hyvin kaikkien kannat selviksi ja perusteltua. Emme enää ota tähän yleisökysymyksiin, koska mä tiedän, että sitten me avataan semmoinen Pandoran lipas, mutta mä kysyn Villeltä vielä sen, että onko semmoinen selkeä näistä kolmesta vaihtoehdosta semmoinen selkeä nousu siellä viestiketjuissa, että mikä siellä tätä paneelia seuraavia ihmisiä olisi ollut se paras vaihtoehto? No siihen ei ole hirveästi otettu kantaa. Keskustelua kyllä on käyty ja me itse kannustetaankin, että sitä jatketaan verkossa tämän paneelin jälkeen, niin ehkä mä en tämän nyt nosta yhtäkään suoraan esille, koska niitä vastauksia tuli sen verran vähän. Joo, ja tämä on hyvä huomio, että keskustelu tästä nimenomaan viriää ja jatkuu siellä verkon puolella. Ja nyt meillä on tullut aika kääriä näitä keskustelun ääripäitä tai langanpäitä, sanotaan niin yhteen, summata vähän ihan tiivisti vielä tämä kuluneen puolentoista tunnin antia. Ollaan puhuttu hyvinvoinnista, metropolikilpailusta, kaupunkidemokratiasta ja lopuksi vielä hieman tästä Lapinlahden tulevaisuudesta. Lupasin laittaa muutamat omat muistiinpanoni tähän myös pöydälle, eli aloitettiin sitä hyvinvoinnista, niin aika paljon puhuttiin siitä monipuolisuudesta, että me tarvitaan erilaisia kaupungin osia, me tarvitaan tiivistä ja väljää, ja myös siellä kaupungin osien sisällä pitää olla vaihtelua. Ja samaan hengenvetoon korostettiin sitä alueiden omaleimaisuutta monissa puheenvuoroissa. Tätä on ehkä alettu ymmärtää entistä enemmän, entistä paremmin, että tarvitaan niin kuin sellaista diversiteettiä Helsingin sisällä, omaleimaisia alueita. Ja myös se lähiluonto nousi oikeastaan kaikessakin puheenvuorossa esille. Ekologiselta kannalta, kohtaamispaikkoina, yhteisöllisyyden kannalta ja myös tämän mielen hyvinvoinnin kannalta moni teistä nosti ihan tutkimustietoa siitä. Ja tämä oli aika kiva ajatus myös tästä lähiluonnosta tämmöisenä ikään kuin lähipalveluna, että myös se pieni lähiluonto on tärkeä. Että kaiken ei tarvitse olla keskuspuiston kokoista, vaan siellä voi olla näitä käytäviä, taisi Mia sanoa, ja muita vähän pienempiä asioita, mitkä myös tuo myös sitä henkistä happea sitten kaupunkilaisille. Sitten me siirryttiin siitä metropolikilpailuun. Risto vanhana kotkalaisena nosti merellisyyden, entisenä rannikko-upseerina tietysti esiin yhtenä Helsingin vahvuutena. Pilvi tämän, että Helsinki omistaa maa-alueita valtavasti, mikä mahdollistaa semmoisen kokonaisvaltaisen suunnittelun, mitä ehkä muilla metropoleilla ei ole mahdollista. Plus, että omistetaan paljon niitä kiinteistöjä, mikä pitää myös nähdä pääomana. Tässä aika paljonkin puhuttiin siitä, kuinka tarvii herkällä korvalla seurata sitä, että mitä niille kiinteistöille tehdään, että mikä pannaan lihoiksi ja mikä sitten ei. Ja sitten nousi myös tämä vireä kansalaiskulttuuri, mikä oli ehkä yllättävänkin paljon esillä, että sen eleganssin sijasta puhuttiin siitä rososuudesta enemmän, semmoista elävästä kansalaiskulttuurin mahdollistamisesta ja sanoiko Tuomas semmoista niin kuin hyvällä tavalla rempaalleen jättämisestä, että tämmöistäkin tarvii päättäjien osata ottaa huomioon. Sitten puhuttiin tästä osallisuudesta, siitä kuinka se toimii osaltaan hyvin, osaltaan huonosti. Risto nosti sieltä tämmöisen erinomaisen best practices-esimerkin, jossa on vireää ruohonjuuritason toimintaa, mutta myös sen, että on oikeastaan paljon niin kuin nyt vaaleissakin valittavien valtuutettujen omasta aktiivisuudesta kiinni, että miten mennään kuuntelemaan ja keitä mennään kuuntelemaan, kuinka aktiivisesti ja miten sitä viestiä sitten viedään sitten niihin päätöksentekoon, ollaan kuulolla. Ja sitten nostettiin myös tämä esille, että osalla ihmisistä on se kokemus, että ei tulla kuulluksi ja ehkä on sitten poliitikkojen tehtävänä myös ottaa tästä huolesta koppi ja myös viestiä se, että milloin on se oikea aika vaikuttaa ja minkä kanavien kautta.
Tässä ehkä ihan tiiviisti, kenen Helsinkiä oli se kysymysmerkki, kenen ehdoilla, niin asukkaiden hyvinvoinnin ehdoilla kaikki sitä ainakin haluaa lähteä rakentamaan kukin sitten omilla keinoillaan. Nyt haluan sen päättää kuitenkin teidän panelistien ääneen tämän paneelin, kenen ehdoilla, millaista Helsinkiä, miten seuraavalla valtuustokaudella me haluamme rakentaa, niin yhdellä lauseella, koska aikamme on ummessa, mikä on se tärkein asia, ehkä sanakin riittää, minkä haluatte jättää meidän mielimme tästä keskustelusta, kun puhuttu kaupunkisuunnittelusta, Risto? Kaupunki on mahdollisuuksien luoja. Hyvä, Miia. Sanoisin, että yhteisöllisyys on kaupungin sielu. Tuomas. Niin no, kun tässä ollaan, niin just tämä Lapilahti-keskustelu osoittaa mun mielestä, että systeemi ja kone kääntyy, kun keskustelua käydään. Eli kyllä se systeemin päätöksenteon ja kansalaisten välinen suhde on niin kuin prosessi. Pilvi. No ehkä joku sen tyyppinen, että hyvä kaupunki kuuluu kaikille, että semmoinen fiilis Helsingissä säilyisi. Se on Helsingin vahvuus. Pilvi Torsti, Tuomas Rantanen, Miia Haglund, Risto Rautava. Paljon kiitoksia erinomaisesta keskustelusta, hyvistä, asiantuntevista huomioista, rakentavista huomioista. Tätä olisi ollut ilo jatkaa pidempäänkin, mutta toivottavasti tosiaan, niin kuin Ville tuossa aiemmin sanoi, niin tästä alkaa sitten semmoinen ainakin kuntavaaleihin asti ja paljon pidemmällekin vielä jatkuva keskustelu tuolla verkon puolella. Sitä voi käydä lapinlahti.info-sivustolla ja tosiaan toivottavasti teidän kommenttinne kirvottaa sitten lisääkin ajatuksia. Kiitoksia myös teille, hyvä yleisö, mielenkiinnosta, mainioista, kommenteista ja kysymyksistä. Tosiaan tässä pystymme nostamaan vaan ihan murto-osan niistä jäävuoren huipun esille, mutta ne kaikki on erittäin arvokkaita, muun muassa tämän tilaisuuden järjestäjille, Lapinlahti-yhteisölle, sitten jatkokeskustelun kannalta ja tulevien tilaisuuksien järjestämistä silmällä pitäen. Paneeli tulee olemaan tallentajana myös siellä samaisella sivustolla lapinlahti.info ja myös muissa Lapinlahti-yhteisön kanavissa. Lopuksi haluan tietysti toivottaa vielä kaikille kuntavaaliehdokkaille niin siellä striimin äärellä kuin täällä Lapinlahdessakin voimia ja tsemppiä tähän vaalikampanjan kiihtyvään vaiheeseen, vaaleihin tasan 2 kuukautta aikaa. Kaikille kaupunkisuunnittelusta kiinnostuneille kaupunkilaisille tietenkin voimia ja taitoa ja osaamista, saada sitä omaa ääntään kuuluviin itselle tärkeissä asioissa, käyttää niitä osallisuuden keinoja, joista tänään olemme puhuneet, ja ehkä kehittää ihan uusiakin osallistumisen keinoja. Ja tietenkin haluamme toivottaa kaikki yhdessä 180-vuotisjuhlavuottaa viettävälle Lapinlahdelle oikein hienoa, merkityksellistä juhlavuotta, joka toivottavasti sitten luo entistäkin vakaampaa pohjaa tämä ainutlaatuisen alueen kirkkaalle tulevaisuudelle. Kiitoksia.